Ensimmäinen autokanava ilmestyi marraskuun alussa ja se sai hyvän vastaanoton lukijoilta, vai pitäisikö sanoa katsojilta. Se vahvisti uskoamme siitä, että olemme oikeilla jäljillä ja tämä on tulevaisuuden lehti, videolehti, joka käsittelee autoilua ja liikennettä. Nyt olemme numerossa yksi, vuosi on 1990 ja meillä on monta mielenkiintoista artikkelia. Katsomme ensin sisällysluetteloa ennen kuin luovutan teidät ohjelmamme kaunottaren käsiin. Hän on Johanna Raunio, joka johdattelee tuttuun tyyliin teidät ohjelmasta toiseen. Tervetuloa mukaan Autokanavan pariin. Aloitamme jälleen autonäyttelyn merkeissä. Tällä kertaa kuvausryhmämme vieraili Japanissa Tokion autonäyttelyssä. Tervetuloa mukaan Tokion autonäyttelyyn. Se, että tässä saattaa vaikuttaa hiukan räjähtäneen näköiseltä, johtuu siitä, että lento Helsingistä Tokioon kestää 13 tuntia. Ja kun aikaeroakin vielä on 7 tuntia, niin ei ihme, että vähemmästäkin rähjääntyy. Olemme tässä eurooppalaisessa hallissa. Tämä Volkswagenhan on tuttu teille, jotka katsoit edellisen autokanavan. Tämä on tutkimusauto, mutta kuitenkin lähellä sellaista, josta saattaa joskus tulla todellinen tuotantoväline. Tokion autonäyttelyssä erityisen vahvasti on esillä tietenkin japanilaisten oma tuotanto ja sellaiset merkit ja mallit, jotka meille on tuntemattomia. Niitä tehdään ja valmistetaan kotimarkkinoille usein. Ne jäävät kokonaan sitten tänne Japaniin, eivätkä sen koommin Euroopan suuntaan tule. Mutta joka tapauksessa tämä on eräs merkittävimmistä vuoden autonäyttelyistä. Ja tässä me nyt sitten olemme. Olkaa hyvä ja nauttikaa autoilusta kaikin siemauksin. Japanilaiset joutuvat olosuhteiden pakosta liikkumaan pääkaupunkinsa Tokion kaduilla todellisilla miniautoilla. Tilaa on vähän ja veropolitiikka suosii pikkuruisia kaupunkiautoja, joita tarjoavat lähes kaikki valmistajat. Tokion suuria näytteille asettajia olivat tietenkin kotimaan tehtaat. Aloitamme Mazdalta, jonka aluetta väritti voimakkaasti autourheilu. C-ryhmän MM-sarjaan panostava tehdas näytti halki leikattuna, millainen on kolmilohkoinen kiertomäntämoottori. Sen voimin on aikomus valloittaa Le Mansin 24 tunnin ajo tänä vuonna. Pienet sporttiset urheiluautot ovat Japanissa suosittuja. Kilpasarjoja on useita. Rallitutkielma on jo tuttu. Tästä löytyy työkalut Hannu Mikkolalle ja Timo Saloselle. Japanissa tehtaat valmistavat varsin paljon rinnakkaissarjoja automerkeilleen. Mazdan kotimaan eräs myyntiketju myy ajokkia nimellä Eunos. Hiroshimalaiset eivät tarvinneet tulevaisuuden luomuksia yleisön ravistamiseksi. Siihen riitti Cosmo, jonka myynti Japanissa alkaa ensi keväänä. Lähes 5-metrinen neljän hengen kupee kätkee konetilaansa kolmikammioisen vankkelmoottorin.
Mitsubishi esitteli tutkimusautona nelivetoisen fanikaarin, jonka oviratkaisua voi pitää lievästi sanottuna erikoisena. Vanhettuvan Starion mallin korvaava HSX tulee sarjatuotantoon vielä tänä vuonna. Eurooppaan sitä joudutaan odottamaan ainakin vuoden verran enemmän. Eclipse on USA:n Chryslerin kanssa yhteistyössä valmistettu urheiluauto. Eurooppaan sitäkin saadaan odottaa vielä parisen vuotta. Tutkielmana Mitsubishi esitteli melkoisen UFOn. HSR viitoittaa tehtaalle tavoitteita ensi vuosikymmenille. Halkileikkausmallit ovat varma keino katsojien houkuttelemiseksi osastolle. Toyotalla teemana oli myös turvallisuus. Siitä kertoo ilmatyyny ohjauspyörän keskiöstä avautuvana. Celica on kiistatta näyttelyn eräs kauneimmista autoista. Lokinsiipinen Seera on odotettavissa ensi vuonna, mikäli se täyttää yhtiön toiveet katseen vangitsijana täällä näyttelyssä. MR2 on kasvanut parisenkymmentä senttiä, se on nyt täysiverinen sportti. Toyotan urheilullisen sarjaan sopiva jatko. Tokyo Motor Show pidettiin tänä vuonna tuliterässä messukeskuksessa Makuharissa kivenheiton päässä Tokiosta. Ilman puikoilla syötävää lounasta ei kukaan olisi jaksanut kiertää 53 000 neliön näyttelykeskusta. Pikkuautoistaan tunnettu Daihatsu esitteli prototyyppinä Fellow 90 -auton, jonka omaperäinen ulkonäkö herätti paljon kiinnostusta. 3,5-metrinen ajokki tuntuu valmiilta sarjatuotantoon. Sen moottoriksi on suunniteltu isonveljen Aplossen 120 hevosvoimaista moottoria, joten suorituskyvyssäkin löytyy. Ralliväelle tarjotaan nelivetoista Charadea. Daihatsukin haluaa osansa japanilaisesta rallibuumista. Liekö suomalaisille töitä ensi vuonna MM-sarjan merkeissä? Hondan keskimoottorinen NSX vetää takapyörillä ja kulkee 3-litraisella V6:lla. Huippua luvataan yli 260 kilometriä tunnissa. Muiden uutuuksien puuttuessa Honda näytti jo Frankfurtissa mukana olleen Accord-mallistonsa, mutta senhän Autokanava tarjosi teille jo viime numerossa. Nissanin osastolla oli 5 erilaista konseptiautoa, tässä malliksi Neo X, ajokki, jossa japanilaistehdas on pyrkinyt yhdistämään sedan-malliin näyttävyyttä, älykkyyttä ja suorituskykyä. Subarun osastolla vauhti on vahvoilla. Giotto Caspita on todellinen asfalttipommi, joka kelpaisi vaikka suoraan C-ryhmän kilpuriksi. Tehoja on pudotettu sen verran, että autolla pystyy ajamaan siviililiikenteessä, jos joku raaskiimoisella kaunottareella kulkee. Nytkin hevosvoimia on taatusti riittävästi. Pellin tai pikemminkin muovin alta löytyy 450 kesyttämätöntä konia. SVX-malli on lähempänä tavallista auton käyttäjää. Sehän on meille tuttu jo Frankfurtin näyttelystä. Kurkistamme vielä Suzukin urheilulliseen ilmeeseen. Minimaalinen Cappuccino on varustettu 3-sylinterisellä 550-kuutioisella turboahdetulla koneella. Tarjolla on 64 hevosvoimaa, jotka kiidättävät 480-kiloista muoviautoa kohtuullisen ripeästi. Suzukin kaksimoottorinen ralliversio on Peru- ja B-ryhmän superautojen ajoilta. Käyttö jäänee pelkästään autonäyttelyjen puolelle. Lopuksi voimmekin kiittää ja päättää japanilaiseen tyyliin. Sayonara, näkemiin. Useimmissa autoissa on rautajouset. Citroen BX:ssä on kaasunestejousitus. Lyömättömän mukava ja turvallinen kaikissa olosuhteissa. Ajonautinto, jota et muista autoista saa. Uudessa mallistossa on 12 BX:ää. Taloudellisesta perheautosta 16 venttiiliseen GTI:hin. Koeaja Citroen BX. Häkä-auton toimitusjohtaja Mikko Longström yllätti kaikki siirtymällä johtamansa yrityksen omistajaksi. Millaiset ovat tunnelmat täällä Mazda Centerissä? Siitä kertoo johtaja itse. Mikko Longström, Häkä-auton toimitusjohtaja ja omistaja.
Pitäisikö nyt puhua miljonääri Mikko Longströmistä? No ei varmastikaan pitäisi puhua miljonääristä, vaan ihan tavallisesta yrittäjästä. Tällainen iso yritys, se maksoi paljon. Kauppasumma oli 215 miljoonaa. Nukutko hyvin yösi, kun tiedät tuon summan? Oikein hyvin. Kuinka pian tuollaisen pystyy maksamaan takaisin? Kuinka pian se kuolettaa? No tietysti tämä autolla on hyvinkin suhdanneherkkä, että hyvin tarkka aikajakso on hyvin vaikea sanoa, mutta mä uskoisin, että kyllä varmasti tuossa 5 vuoden aikana päästään ainakin merkittävästi niin kuin merkittävästi kevyempään tilanteeseen kuin tämä alkuvaihe on. Nyt on reilu kuukausi sujunut omistajana. Onko tähän saakka paineet lisääntyneet vai onko helpotuksen huokaisu? Päinvastoin helpotuksen huokaisu. Tässä on tullut erittäin paljon positiivista ja vastaanotto on ollut kaikkialla hyvin myönteinen. Miltä tuntuu? Onko tämä niin kuin sinun autosi? No kyllä se on yrityksen auto, ei se ole minun auto. Että pitkä rivi autoja, kuitenkin omistat tämän. Tuntuuko siltä, että voisit laskea, kuinka monta autoa sinulla on? No ei kyllä, mulla on ihan sama tunne kuin aikaisemmin, että ne on yrityksen autoja ja se on eräs osa tätä yrityksen omaisuuserää. Kuinka monta autoa yrityksellä tällä hetkellä on omistuksessa? Taitaa olla tuollainen 4000 kappaletta. Entä kuinka monta työntekijää? 302. Onko havaittavissa jonkinnäköinen hengen muutos tässä yhtiössä? On, ihan selvästi. Ihmiset ovat saaneet jonkinnäköisen yritysmoottorin taakseen, että ihmiset ovat niin kuin selvästi reagoineet tähän, että omistaja on personoitunut ja samalla heillä on myöskin tullut niin kuin mielestäni selvä innostus on niin kuin vallalla meidän yrityksessä. No niin Mikko, milloin olet viimeksi panneet haalarit päälle? Jaa, kyllähän siitä on varmasti aikaa, että jos vaan 60-luvun alkupuolella. Aloitit opiskeluaikana toimimalla automekanikkona? Kyllä, silloin oli välttämätöntä ja tarpeellista olla tuollainen vähän runsas vuosi harjoittelijana ja autokorjaamassa. No katsotaan, sopiko haalarit päälle. Jakoa vain pysyy vielä kädessä. Kyllä se hyvin pysyy, vaikka tämä onkin vanhanaikainen vähän tämä jakoavain. Että ette sitä käytä enää jakoavaimia? Ei, kiintoavaimia. Näin on. Tässä kun ollaan täällä alustassa, niin mitäs nämä on? Täytyy ihan tarkistaa. Mikäs tämä on? Tämä on alatukivarsi. Milloin sä olet viimeksi ollut täällä auton alla oikein tutkimassa? Kyllä se varmasti ajoittuu tuonne 60-luvun alkupuolelle. Ja tuntuisiko siltä muuten, että yleensä liikkeen johtajien olisi syytä aina omaan kalustoon vähän enemmän tutustua? Olisi syytä kyllä ja olisi syytä olla tuossa kaupassa myöskin ihan myymälässä ja myymälän hallissa mukana ja tapaamassa ihmisiä. Siellä saa ihan niin kuin hyvää oppia itse ja kontaktia siitä, että mitä todella asiakas etsii. Palataan vielä tuohon yritysostoon. Miten ajatus syntyi? Oliko se pakon sanelema vai unelmien toteutus? No ei se ainakaan pakon sanelema ollut ja kyllä minä näen lähinnä tämän niin kuin mahdollisuutena ja ehkä voi sanoa myöskin unelmien toteutuksena. Lancia tunnetaan loistavasta menestyksestä rallipoluilla. Vauhdin maailman päätoimittaja Peter Jeitel maistelee uuden nelivetoisen 16-venttiilisen integraalin tehoja. Äkkiä katsoen uusi integraale ei eroa oikeastaan ollenkaan vanhasta, mutta kun katsomme tarkemmin, niin huomaamme konepellissä tämmöisen patin. Se tarvitaan, että saadaan kaikki parisataa plus hevosvoimaa kyytiin. Katsotaanpa tänne itse voimalaitosta. Täällä on kovasti kauniin ja tyylikkään näköinen 2-litrainen 16-venttiilinen turbokone, joka paperien mukaan antaa 200 hevosvoimaa ja tämän mittauksemme mukaan niin jopa hiukan ylikin. 208 hevosvoimaahan siitä irtosi.
Tämä tuotti pyörätehoa semmoinen reilu 150 hevosvoimaa ja moottoritehoa semmoinen vähän yli 200 hevosvoimaa. Että ihan tehtaan ilmoittamisarvoissa niin kuin nämä lukuarvot. Tämähän on, niin kuin kiihdytysmittaukset sitten osoittavat, niin tämä on yksi tehokkaimmista autoista, mitä koskaan on näillä TM-laitteilla mitattu. Tämähän on yli 10 vuotta vanha korimalli, jonne ikä näkyy tässä perinteisessä italialaisessa ajoasennossa, että jalat tahtoo jäädä koukkuun ja ratti liian kauaksi, että nykyitalialaiset ovat jo vähän muuttaneet tätä parempaa suuntaa. Mittaristo on monipuolinen ja varoitusvaloja on kuin vaatimattomammassa joulukuusessa kaikki vikamonitorit ja muut systeemit, että tässä on kyllä kovasti urheilullinen vaikutelma tässä kojelaudassa. Tuolit ovat urheilullisen kokonaisvaikutelman mukaisesti kunnon rekarot, joissa on runsaasti säätömahdollisuuksia. Tavaratila on semmoiseen lyhyempään matkailuajoon paremmin sopiva. Takavoiman siirto ja iso polttoainesäiliö vievät oman tilansa niin, että tämmöinen pienikokoinen tilapäisvarapyörä on jouduttu laittamaan pystyyn tänne tavaratilan kulmaan. Mutta meidän pitää muistaa, mihin tarkoitukseen tämä auto on tehty, että tuskin tätä ensisijaisesti hankitaan matkatavaroiden kuljettamiseen. Suorituskykyhän on hurjaa luokkaa siviiliautolle. Kiihtyvyys 0-100 5,8 sekuntia ja semmoinen suuruusluokkaa 220 kilometriä tunnissa huippunopeus. Vanhanaikainen tämä auto kieltämättä on nykymittapuun mukaan, mutta tämä on oivallinen esimerkki siitä, miten urheilutoiminnalla saadaan pidettyä tämmöinen vanhus hengissä. Kun Lancia tekee kilpa-auton aihion, niin lokasuojalevityksetkin ovat silloin reilut ja kunnolliset, eivätkä ainoastaan ulkonäkösyistä, vaan päätarkoitus on se, että saadaan riittävän leveät renkaat alle, ja sehän korostuu sitten kilpaversiossa, erityisesti asfalttiralleissa. Lancia on saanut tämän vanhan, toistakymmentä vuotta vanhan Delta-mallistonsa tämän kilpailumenestyksen kautta aika kivasti pysymään hengissä, ja kilpailun koventuessa niin on ollut pakko nyt sitten tehdä tämmöinen 16-venttiilinen versio. Suomeen näitä autoja tulee alkuvaiheessa ehkä parisenkymmentä kappaletta. Hinta 289 900 markkaa ehkä hiukan rajoittaa innostusta. Onneksi kuitenkin laki suo mahdollisuuden kilpailukäyttöön osallistua autoilla, joista ei välttämättä tarvitse autoveroa maksaa. Se tekee vähän edullisemmaksi tämän, joten uskon, että näitä tulee lähitulevaisuudessa rallipoluilla näkymään runsaasti. Nykyisin matkalle lähdettäessä ei tarvitse ottaa mukaan telttaa tai suorittaa hotellivarauksia. Luksusluokan asuminen sujuu mainiosti tällaisen nykyaikaisen asuntoauton tiloissa. Jorma Pulkkinen kävi tutustumassa Karavan näyttelyyn Helsingin messukeskuksessa. Tervetuloa mukaan Suomen suurimmille Karavaan messuille tänne Helsingin messukeskukseen. Täällä on kaiken kaikkiaan 115 asuntovaunua ja lähes saman verran asuntoautoja, joiden suosio tuntuu jatkuvasti kasvavan. Mutta kuinka paljon kasvaa sitten näiden varsinaisten asuntovaunujen ja autojen käyttäjien määrä?
Se on lähes 15% vuosittain. Tuossa takana on tuo Hobby 750, 121 000. Ostaako ihmiset näin suuria asuntovaunuja? Kyllä, ei niin vedettäväksi, vaan pysyvään käyttöön ihan kesähuvilaksi, talvimökiksi ja niin poispäin. Ja jos mennään noihin asuntoautoihin, sanoin tuossa alkujuonnossa, että asuntoautoja on täällä lähes yhtä paljon kuin asuntovaunuja, mutta mitenkä tuo kasvu, jos ajatellaan, että asuntovaunujen kasvu nousi 15% vuosittain, paljon kuin asuntoautojen kasvu? Voidaan sanoa, että vuodesta 1986, jolloin myytiin 200 autoa, tuplaantui 87 400, tuplaantui 88 800 ja tuplaantuu jälleen tänä vuonna 1600. Missä on katto? Minä veikkaan, että kun kakkosella ruvetaan aloittamaan näitä myyntejä, niin siellä tulee katto jossain vastaan. Ja mikä into sitten ihmisillä on ostaa asuntoauto, jolla ei varsinaisesti ole muuta käyttöä, koska se on aika raskas ajaa huviajoa sitten? Se johtuu siitä, että hyvin pitkään meillä ei ollut mitään asuntoautomyyntiä lainkaan Suomessa. Ja kun se 86 laki muuttui ja mahdollisti tuonnin, niin saatiin niin paljon vaihtoehtoja ja ruvettiin kovasti markkinoimaan näitä autoja, jolloin tämä lähti tällaiseen buumiin. Triple E Class, markkinoiden suurin, hienoin, kaunein ja kallein asuntoauto. Eli toisin sanoen 6,2 litran moottori, V8 diiseli, jossa varmasti tehoa voisi sanoa riittävästi, kuten edellisessä autolehdessä sanottiin Rolls-Roycesta. Ja jos sitten tätä sisustusta taas vertaa Rolls-Roycesiin, niin vähintäänkin voi verrata. Nämä mahtavat sängyt ja mahtavat tuolit ja niin edelleen antavat sellaisen kuvan, että täällä eletään todella luksusmaisesti. Tässä on sellainen ongelma niille, jotka omistavat vain henkilöautokortin, että tällä autolla silloin ei voi ajaa. Eli toisin sanoen tässä tarvitaan jo tuota vähän isomman auton ajokorttia. Ja eräänä lisävarusteena, kuten ehkä huomasitte, tuossa kuljettajan yläpuolella on televisio. Siitä ei voi katsoa esimerkiksi televisio-ohjelmia, vaan siitä katsotaan taaksepäin. Se on peruutustelevisio. Ja muutamia teknisiä tietoja vaikkapa suoraan täältä paperista. Kokonaispaino on 5900 kiloa, kokonaispituus 8,5 metriä ja leveyttä 2,4 metriä. Ja korkeutta 3,10. Polttoainetankkiin mahtuu 228 litraa ja sillä nyt jo melkoisen pitkälle pyyhältää tuota Euroopan tietä. Ja vesitilaa tietenkin on myöskin, että täällä ei ainakaan jano pääse yllättämään sen veden puolesta, 250 litraa. Mennään sitten eteenpäin ja katsotaan muita, muun muassa markkinoiden pienintä asuntovaunua. Ja tässä se nyt sitten on näiden näyttelyiden pienin matkailukori. Koska tämä sopii, tämä kori, nimenomaan kaikkiin japanilaisiin pikappeihin. Ja tämän hinta on 51 200 markkaa. Ja tämähän on 10 minuutissa irrotettava, eli pystytään poistamaan tuosta pakettiautosta, jonka jälkeen tällä pakettiautolla on sitten taas mahdollisuus tehdä muita kuljetuksia. Onko tämä karavaanariasia harrastus vai voiko tätä verrata johonkin esimerkiksi purjeveneilyyn tai veneilyyn yleensä? Kyllä varmasti, siis henki ja idea on sama sekä vaunuilussa että purjehtimisessa tai moottoriveneen käytössä yleensä. Kannattaa ehkä muistaa tämä kustannuskysymys kuitenkin, että tämä vaunuilu on ympärivuotista harrastusta. On vähän vaikea purjehtia jäissä. Tämä on se ero ehkä. Muuten molemmat on aivan ihania asioita. Mazda 323. Erilaisuuden ylistys. Kolme erilaista autoa. Liikenneonnettomuus on aina tragedia, mutta sisulla pystyy kuntoutumaan ja kipuamaan jopa huikeisiin urheilusuorituksiin. Näissä kuntokoulun tiloissa tapaamme nuoren miehen, jota vammautuminen ei ole lannistanut.
Tässä on paikka, mistä tämän ohjelman pätkä on saanut alkunsa. Olemme tällä hetkellä Helsingissä ja Pirkkolan urheilupuistossa, joka on hyvin hiljainen näin tumman syksyn koittaessa, mutta 12 vuotta sitten kesällä täällä oli polkupyöräkilpailut ja katsojana oli silloin 12-13-vuotias nuori mies Timo Kivistö, ja hän paha aavistamatta ajeli juuri tätä nimenomaista tietä seuraten tätä kilpailua. Polkupyörät olivat ohi menneet ja takaa tuli huoltoauto. Mitä Timo silloin tapahtui? Silloin sattui yhteen törmäyksiä ja ambulanssiin ja sairaalayksiin ja kotiin ja ei mitään kummempaa. No ei mitään kummempaa, mutta kuten katsojat siellä kotikatsomoissa huomaatte, niin Timolla on joka tapauksessa hiukan vaikeuksia puheen sekä myöskin kävelemisen kanssa, että melkoinen ongelmahan siitä syntyi, mutta se, minkä takia me haluamme haastatella juuri Timo Kivistöä ja antaa vihjeen teille, joille mahdollisesti on tällainen perheessä sattunut, niin se idea on se, että tämä Timo Kivistö on nuorten maailmanmestari leuvan vedossa. Hänellä on ennätys 87 kiloa puntit jalassa, ja hetken kuluttua tulette tämänkin tapahtuman näkemään, millä tavalla tuota leukaa vedetään. Mutta jatketaan vielä Timon kanssa täällä tapahtumapaikalla näitä tarinoita, joka todellakin tuo onnettomuus ei sinun henkisesti kuitenkaan sitten vaikuttanut. Olet hyvin reipas nuori mies, mutta työ siinä kuitenkin meni silloin, tai tuleva työ, koska olit vasta 12-vuotias. Kyllä, kävi. Joo, ja sä pystyt hyvin ajamaan autoa, koska autolla tänne tultiin ja tyylikkäästi vielä kaiken lisäksi, että ei mitään ongelmaa. Kerroit tuossa sellaisista tapahtumista, joka me haluttaisiin myöskin, jos tätä poliisiviranomaiset katsoo, että kannattaisi poliisien, ennen kuin alkavat arvostella henkilöä mahdollisesti rattijuopoksi, niin tutkia sen, että onko hänellä jotain muuta vikaa. Ja Timolla, sinullahan kävi tässä muutama vuosi sitten niin, että poliisit veivät tarkistuksia ja puhalluksia joka paikkaan. Kyllä, näin kävi. Mutta toivottavasti, että ei kehälle enää. Niin, ja sullahan on sellaiset lääkärin paperit myöskin mukana, että kun ne poliisille näyttää, niin he uskoo. Kyllä on, joo. Mitä sä voisit sanoa nyt vihjeeksi nuorille polkupyöräilijöille? Onko siinä mitään? Oliko vika täysin tässä autoilijassa? Mulle sekä että vähän. Että sinä ajoit myöskin? Tosin täällä vähän liian kovaa ja vähän paikkaa vähän aikaa. Voiko ajatella, että tuo polkupyörissä oleva, ei vielä kypärä pakko, mutta kypärät jo pyörän ajajilla, niin olisiko siinä jotain syytä kehittää sitä ja pakolliseksi myöskin pistää? Kyllä ottaisi huomioon, että pakollinen mulle vuoden aikana. Vuoden aikana kypärä pakko polkupyöräilijöille? Kyllä. Se on sinun ehdotus? Kaikille. Näin on Pirkkolan syksyinen kenttä jäänyt taakse ja olemme saapuneet tänne Herttoniemeen kunnon paikkaan. Eli täällä sitä kuntoa kerätään tällä hetkellä. Täällä kerää kuntoa myöskin Timo Kivistö. Tämä on luultavasti vielä parempi paikka näyttää teille, mitä täällä oikein tapahtuu kuin Timon koti, joten lähdetäänpä katsomaan, kuinka helpolta tämä leuvanveto oikein näyttää. Nyt saman tien kysyn, kun vetelet siinä, että montako leukaa sä pystyt vetämään? 67 enkä. 67? Joo. Joo, mutta hyvät kotikatsomon katsojat, tässä ei ollutkaan se koko juju, vaan jujuhan seuraa seuraavassa. Eli toisin sanoen, nyt ryhdytään laittamaan rautaa jalkoihin ja sen jälkeen katsotaan, vieläkö nousee. Tässä nousee vielä minunkin painoni omilla voimilla, mutta sitten kun pannaan rautaa jalkaan, niin luultavasti meillä tuon päätoimittajan kanssa nousut jää vähän huonommaksi. Korkeintaan sängystä noustaan, mutta nyt katsotaan. Ja näin mies painaa 73 kiloa ja siellä on 50 kilon puntit tuolla jaloissa. Kuka vielä tästä nostaa itsensä ylös? Timolla siis ennätys 87 kiloa, joka on samalla nuorten maailmanennätys ja Guinnessin ennätysten kirjassakin huomioitu. Mutta maailmanennätys on 105 kiloa jaloissa. Ja tätä maailmanennätystä nyt hakee tällä hetkellä 25-vuotias Timo Kivistö, joka on saavuttanut tänä vuonna Suomen mestaruudessa pronssia siirryttyä nuorten sarjasta tuonne miesten sarjaan. Ja tästä se lähtee 50 kiloa ja 73 kiloa äkkiä laskien 123 kiloa yhteensä on nousemassa tuonne ylös. Ja tässä on ideana vetää vain yksi leuka. Helsingin kaupunki ja Käpylän kaupungin osa taustalla. Invalidiliiton Käpylän kuntoutuskeskus ja tuo ovi, joka kameran silmälle paljastuu, vastaanottaa
henkilöitä, jotka ovat loukkaantuneet vakavasti auto-onnettomuudessa tai muuten esimerkiksi halvaantuneet. Tuolla takana on tilat 75 henkilölle. Ja Milja, mikä on tilanne tuolla taustalla? Sinä olet lääkintävoimistelija ja joudut työksesi katsomaan näitä muun muassa auto-onnettomuuden uhreja. Mitä siellä tehdään? Meidän pääasiallinen tarkoitus on saada nämä henkilöt hyväksymään tämä vamma, joka usein on pysyvä, tukea heidän omaisiaan tässä uudessa elämäntilanteessa, opettaa heille käytännön seikkoja, jotta he selviäisivät mahdollisimman itsenäisesti päivän toimista ja mahdollisesti jatkossa pystyisivät asumaan joko omassa kodissa tai kodinomaisissa olosuhteissa muuten henkilökohtaisen avustajan turvin. Kauanko tällaisen harjoitteleminen kestää, että oppii noin taitavaksi? No pari viikko. Ja mennään siihen sinun onnettomuuteesi vielä, vaikka siitä varmasti ne muistikuvat on aika pieniä, mutta mitä tapahtui ja missä? No tuolla Savonlinnan lähellä moottoripyörällä ajoi sellaisen routatöyssyn ja sitten pyörä suistui tieltä ja mä lensin kantoon selälle, että selkäranka sitten katkesi. Tarkoittaako se sitä, että sinä olet tässä loppuikäsi tässä pyörätuolissa? No ellei nyt jotain uutta keksitä. Uutta ja mullistavaa lääketieteen alalla. Niin. Kuinka aika kuluu täällä kuntoutuskeskuksessa? No kyllähän täällä on tekemistä joka päivä. Että ei ole tekemisen puute ainakaan. Että. Jäikö koulu kesken? No peruskoulun kerkesin loppuun käydä. Että lukio pitää aloittaa ensi syksynä. Tsemppi. Kiitos. Nyt koko ajan. No. Ja tästä nosto. Ja nyt aikaa voi olla työtä. Se oli vielä sellaista harjoittelua. Olitko ensimmäistä kertaa pyörätuolilla noissa tempuissa? Kyllä. Ja tämä on sitten tätä jokapäiväistä elämää tästä eteenpäin? Kyllä on. Kerrotko, miten sinun onnettomuus tapahtui ja missä? No me oltiin menossa tuonne toiseen kotiin, tuonne Jugoslaviaan. Ja sitten me ajettiin siellä, niin aamulla rekka antoi vähän lisää vauhtia tuohon moottoripyörän perään. Ja mitä sinulle sitten tapahtui? Mä lääkäreiden mukaan lensin voltilla siinä tää moottoripyörän haarukan yli ja sinne mettään. Ja vanhemmat oli sitten autolla mukana takana, mitä sä et tietysti tiedä, mitä he ajatteli silloin. En tiedä. Mitä jälkikäteen on kerrottu? Siinä oli, että rekka meni siitä menoja, sitä ei ole saatu kiinni. Ja sitten olin Lundissa, paikallisessa lääkärikeskuksessa, viikon ja sitten mut lennätettiin Suomeen. Eli tämä tapahtui Ruotsissa? Kyllä. No niin, ja sinä nyt sitten, oletko tässä loppuikäsi vai onko toivoa, että tästä pääsee vielä kävelemään? Loppuikäni tässä. Ja matka kuitenkin kulkee ja suunnitelmat eteenpäin on olemassa? Kyllä. Minkälaisia olet suunnitelmat? No me lähdetään tuon Janin kanssa tuon Ruotsiin nyt viikonloppuna risteilylle. Ja sitten me suunniteltiin tuossa eilen, saatiin luettelo hinnasta noista ulkomaanmatkoista. Meinnattiin, jos lähettäisiin jonnekin ulkomaille. Eli teillä on aktiviteettia loppuun saa. Kyllä. Ei muuta kuin meidänkin puolesta tsemppi. Kiitos. Kiitos. Helsingin liikennesuunnittelupäällikkö Heikki Salmivaara saa niskaansa Autoliiton Helsingin piirin puheenjohtajan Urpo Vihervaaran. Ja aiheena on tietenkin pääkaupunkiseudun liikenneratkaisut. Johdattelijana toimii Timo Putkonen. Liikenne on hyvin turvallinen keskusteluaihe. Siinä mielessä, että mielipiteet siitä menevät aina ristiin ja todellista keskustelua syntyy. Tällä ensimmäisellä kerralla me puhumme Helsingin pääkaupungin liikenteestä siitäkin syystä, että se kuitenkin koskettaa varsin montaa suomalaista helsinkiläisten lisäksi. Tännehän tulee päivittäin tuhansia, ehkä jopa kymmeniä ja satoja tuhansia kaupungin ulkopuolisia. Meillä on täällä ensimmäisellä kerralla liikenteestä keskustelemassa Helsingin kaupungin liikennesuunnittelupäällikkö Heikki Salmivaara ja kaupungin valtuutettu Helsingin Autoliiton Helsingin osaston puheenjohtaja Urpo Vihervaara. Ja me uskomme, että jo tällä joukolla me saamme varsin mielenkiintoisen keskustelun aikaan. Ensimmäinen keskustelu tuossa syntyi, kun odottelimme tähän studioon tuloa. Oli vaikea löytää pysäköintipaikkaa, vaikka emme aivan keskustassa ole. Heikki Salmivaara, onko pysäköinti ongelma Helsingissä? No kyllä se on
ongelma siinä mielessä, että Helsingissä ei ole pysäköintipaikkoja keskustassa lisätty, vaan on pyritty siihen, että mahdollisimman suuri osa ihmisistä tulisi keskustaan joukkoliikennevälineen, ja tämä pysäköintipolitiikka on eräs keino tämän tavoitteen toteuttamisessa. Aivan oikein sanoit, ei ole lisätty, mutta kun ajatellaan, että liikenne on moninkertaistunut ja 25 vuoteen, siis neljännes vuosisataan täällä, ei ole pysäköintipaikkoja käytännössä katsoen lisätty ollenkaan. Eikö jossain ole silloin pahasti vikaa? No se pitää paikkansa, että 60-luvun lopusta lähtien ei ole pysäköintipaikkoja lisätty täällä, mutta sen sijaan pysäköintipaikkojen käytössä on tapahtunut huomattava muutos. Silloin 60-luvulla ja 70-luvun alussa huomattava osa pysäköintipaikoista oli varattu pitkäaikaiseen rajoittamattomaan pysäköintiin, kun sen sijaan tänä päivänä pääosa pysäköinnistä on varattu lyhytaikaiseen ostos- ja asiointipysäköintiin sekä asukkaiden pysäköintiin. Tuo asukaspysäköinti on sellainen, josta myös Helsingissä varsin paljon keskustellaan. Urpo Vihervaara, pidätkö sinä sitä hyvänä systeeminä? Kyllä, se on järjestelmänä aivan hyvä, jos se toimisi. Nyt on pulmana se, että näitä asukaspysäköintitunnuksia on jaettu noin kaksinkertainen määrä paikkoihin verrattuna, ja se ei silloin turvaa sille asukkaallekaan sen enempää pysäköintipaikkaa kuin kellekään muullekaan. Mutta Salmivaara aloitti aivan minusta ydinkysymyksestä. Hän sanoi, että liikennesuunnittelu, tästä tapauksessa pysäköintipolitiikkaa ja muuta sellaista on tehty sen takia, että saataisiin ihmiset käyttämään joukkoliikennettä. Tässä on lähdetty suunnittelemaan ja viemään asioita eteenpäin siten, että joku järjestelmä toimisi paremmin. On haluttu tehdä esteitä sille vaihtoehtoliikenteelle ja ikään kuin pakottaa ihmiset sinne. Ja unohdettu se itse ihminen kokonaan. Minusta joukkoliikennettä pitäisikin suosia, mutta se joukkoliikennettä pitäisi suosia sen omin keinoin. Ei siten, että tehdään esteitä ja vaikeuksia toiselle järjestelmälle. Koska kuitenkin on muistettava se, että toki meillä tarvitaan myöskin tämmöistä yksilöllistä liikennettä. Ei se joukkoliikenne sovi aina ja kaikille. Se pitää täysin paikkansa, että molempia kulkuvälineitä tarvitaan, mutta nyt ainakin ne kokemukset, mitä muualta maailmasta on saatu, ovat osoittaneet sen, että jos joukkoliikenteen käytön lisäyksiin käytetään ainoastaan joukkoliikenteen palvelutason parantamiskeinoja ja muita sen tyyppisiä ratkaisuja, niin lopputulos on se, että henkilöauton käyttö on huomattavasti runsaampaa kuin mitä se on tällä hetkellä Helsingissä. Ja meillä täällä keskustan ja kantakaupungin katuverkko ei mahdollista niin suurten henkilöautomäärien tuloa tänne keskustaan. Tässä asiassa olen kyllä ihan toista mieltä sen takia, että kansainvälisesti verrattuna niin Helsingin joukkoliikenteen käyttöaste on varsin korkea. Tuskin missään kaupungissa läntisessä maailmassa on näin korkeata joukkoliikenteen käyttöastetta. Meillä jostakin idän suunnasta jopa yli 70%, jotka on täysin käsittämättömiä lukuja kaikille muille. Korkeintaan voidaan sanoa jossakin niin sanotulla itämaissa joukkoliikenteen käyttöaste on suurempi, mutta siinä se ei joudukaan siitä, että mikä on palvelutaso, vaan siis johtuu ihan kaikista muista. Ja minusta myöskin se väite on väärä, etteikö katuverkkoon mahtuisi enemmän autoja. Totta toki mahtuu, kun tällä hetkellä meillä tilanne on ollut se, että meillä katuverkosta tarkoituksellisesti ja järjestelmällisesti otetaan pois sitä tilaa siltä yksilölliseltä liikenteeltä. Meillä on pitkin päivää tyhjänä seisovia joukkoliikennekaistoja. Parhaimmillaan meillä on jossakin Mannerheimin tiellä, meillä on 6 kaistaa, joista 4 varattu joukkoliikenteelle. Ja ne seisoo tyhjinä suurimman osan päivää. Meillä on ylileveitä jalkakäytäviä. Meillä on leveitä pyöräteitä rakennettu paikkoihin, joissa pyöräilijä on harvinainen ilmiö. Ja niin päin pois, ja niin päin pois. Siis meillä on todellakin lähdetty tuulaamaan sitä rajallista tilaa, mikä liikenne tarvitsee. Kaikissa muissa paikoissa, siis länsimaailman kaupungeissa, on pyritty löytämään lisätilaa sille liikenteelle, koska se on nähty, että sitä tarvitaan. Meillä koetaan tehdä, alkaen niistä betoniporsasajoista, niin koetaan tehdä kaikki siitä, että sitä liikennettä ei olisi. Heikki Salmivaara, tekeekö Helsingin kaupungin liikennesuunnittelu mitään muuta kuin virheitä? No, kun kuuntelee tuota Vihervaaran puheenvuoroa, niin saa sellaisen kuvan, että kuinka paljon muuta tehdä, mutta nyt kuitenkin... Missä on pääpaino tällä hetkellä? No, pääpaino on keskustan liikenteessä nimenomaan siinä, että joukkoliikenteen sujuvuus saataisiin mahdollisimman hyväksi, ja edes keino tässä on se, että joukkoliikenteelle varataan oma kaistansa.
jos bussi tai raitiovaunu kulkee sen saman ruuhkan joukossa, missä henkilöautoliikenne, ja kun lisäksi otetaan huomioon, että ne joutuvat pysäköillä, ihmiset joutuvat kävelemään aina jonkun matkaa sinne pysäkiltä ja pysäkiltä matkan kohteeseen, niin seuraus on se, että henkilöauto tulee olemaan selvästi nopeampi väline kuin joukkoliikenneväline, henkilöauton käyttö lisääntyy ja sen jälkeen tämä kaduverkon kapasiteetti ei enää riitäkään, niin sen jälkeen seisovat kaikki liikennemuodot. Jos ajatellaan esimerkiksi Mannerheimin tietä, johon Vihervaara tässä viittasi, niin siellähän on kaistasuuntaansa raitiovaunulla, kaistasuuntaansa busseilla ja kaistasuuntaansa henkilöautoilla. Heikki Salmivaara puhui tässä varsin lämpimästi joukkoliikennekaistasta. Urpo Vihervaara, se on sinun mielestäsi aivan turha koko kaista. No ei, se turhaa ole silloin, jos ne olisi käytössä, mutta tuota, niin kuin mainitsin jo Mannerheimin tien esimerkin, missä siis kuudesta kaistasta, mikä Heikki myöntää, että neljä on varattu joukkoliikenteelle. On se nyt merkillistä, ettei saada niin kuin muualla maailmassa aina raitiovaunut ja bussit kulkemaan samaa kaistaa pitkin, kun meillä ei haluta sitä edes yrittää. Ja jos otetaan joku toinen esimerkki jostakin tällaista merkillisyyksistä, niin pitkän sillan ajokiellot, jotka läpiajokiellot, ja vieläkin on olemassa. Ja täysin turhaa. Onko näin? No nyt pitkällä sillallahan on henkilöautoliikenne rajoitettu ruuhka-aikana ruuhkasuuntaan, eli lievin mahdollinen rajoitus. Ja tähän on kaksi syytä. Toinen on se, että pitkän sillan yli tulee varsin huomattava määrä joukkoliikennettä ja näin ollen kapasiteettimielessä tämä on katsottu tarpeelliseksi. Toisaalta tällä on haluttu hieman rajoittaa myöskin tuon aivan ydinkeskusta läpimenevää autoliikennettä. Ja tämä johtuu siitä, että meillä tuossa Kaivokadulla rautatieaseman tuntumassa tapahtuu hyvin huomattava määrä jalankulkuonnettomuuksista ja sitä autoliikennettä siinä kohdassa on haluttu pitää hieman pienempänä. Ja tässä unohdetaan kaiken aikaa se, että joukkoliikenteellä on pysäkki Helsingistä poispäin mennä, siis iltaruuhkan aikaa, on pysäkki juuri ennen pitkää siltaa, jolloin ne ovat kaikki luonnollisesti omalla oikealla kaistallansa. Ja sitten niillä on tuota mahdollisuus ajaa siellä itse asiassa vain oikeanpuolista kaistaa eteenpäin vastaavasti tulopuolella. Heillä siis busseilla on pysäkki tuota, Hakaniementorin kohdalla ja seuraava on siinä tuota, niin sanotun Liisankadun tai Kaisaniemen liikenneympyrän kohdalla. Ei linja-autolla ole mitään mahdollista väistää tai siirtyä sinne vasemmalle ja tulla takaisin heti uudelleen. Jatkuvasti ajavat peräkkäin, kun köyhän tullaan porsaat ja se henkilöauto kaista olisi tyhjä, elleivät autoilijat käyttäisi sitä tervettä järkeä ja ajavat siitä kieltomerkistä huolimatta lävitse. Löytyy tällainen bussikaista kadulta, jossa ei edes ole bussiliikennettä. Tämä on ihan puhdas tekninen ratkaisu, tämä Laivasillankadun liikennejärjestely siitä syystä, että nyt meillä on käytettävissä raitiovaunukaistamerkki ja on käytettävissä linja-autokaistamerkki. Ja nyt jos käytetään raitiovaunukaistamerkki, niin silloin myöskin linja-autoliikenne on kiellettyä. Ja nyt Laivasillan kadulla tämä raitiovaunukaista on merkitty bussikaistamerkillä, jolloin tämä laivarantaan tai laivarannasta tulevat linja-autot voivat käyttää tätä raitiovaunukaistaa. Eli tässä on niin kuin pyritty kaistan tehokkaampaan käyttöön, jota Vihervaara perään. Jos taas siis kaista varattu siinä koko päiväksi, ja sinne tulee aamulla kello 9 tulee lautta, jota vastaan tullaan linja-autolla, eikö niin? Ja jota varten siellä HKL on tilausliikenne, bussi 12, joka liikenne 3 tai 4 linja-autolla. Ja se varataan koko päiväksi, viikon kaikkina päivinä varataan ympäri vuorokaudeksi tuokaista käyttöön. Niitä muutamaa hassua busseja varten. Kyllä minä sen myönnän, että busseille on annettava jossakin kohtaa etuoikeuksia, mutta eikö tässäkin riittäisi, jos 9-10? No nythän tämä Laivasillankadun raitiovaunu liikenne Laivasillankadulla on se primäärisyy tähän kaistavaraukseen. Ja se, että se on merkitty bussikaista merkillä, niin se on vain jousto siinä mielessä, että nämä laivarantaan tulevat bussit voivat käyttää sitä. Viimeksi täällä Helsingin liikenteessä on puhuttanut tuo ruotsalaisen teatterin edessä uudet liikennejärjestelyt Mannerheimin tiellä. Siinä autoilijat ovat varsin vihastuneita. Siihen on rakennettu uusi koroke, joka kaventaa yhden kaistan ja saa aikamoisen sumpun aikaan. Miten Helsingin kaupungin liikennesuunnittelu on tämän kohdan miettinyt? Nyt meillä Helsingin keskustassa on pyritty siihen, että tätä katuympäristöä voitaisiin myöskin vähän ehostaa, eli saada sinne hieman enemmän istutusta ja sitä kautta se miellyttävämmän näköiseksi. Liikenteeltä tilaa pois. No se joissakin tapauksissa sitten on vienyt liikenteeltä jonkun verran tilaa pois, mutta nyt tässä Mannerheimintien eteläpäässähän tämä
vaihtokauppa tapahtui siten, että siinä kaistojen, liikkuvan liikenteen kaistojen määrä pysyi samana. Se oli 3 ennen tätä korokkeen levennystä ja se on 3 tänä päivänä. Ja se tila otettiin siten, että pysäköintikieltomerkki muutettiin pysähtymiskieltomerkiksi. Ja tällä tavalla siitä poistui 4 auton pysähtymistila. Paitsi siihen jätettiin linja-autopysäkki, bussipysäkki, jossa säännönmukaisesti seisoo joka bussi tai joku kuorma-auto purkamassa tai lastamassa tekevät tietysti hyödyllistä työtään, joka merkitsee sitä, että nyt se kaista on, tai se kadun osuus on kaksikaistainen. Sinne tehtiin keskelle sellainen koroke 2 puuta varten. Koroke, joka on ehkä 3-4 metriä leveä, ja koroke, jolle ei esimerkiksi jalankulkijalla ole mitään asiaa, eihän pääse sinne. Ja saatiin aikaan se, että se autojono, joka tulee Mannerheimin tietä eteläänpäin ja haluaa kääntyä Esplanadille, joutuu tekemään ylimääräisen mutkan. Ja todellakin siinä kohtaa siinä on nimenomaan vain 2 kaistaa. Tämän puolesta vaikuttaa sen, että kun liikennevalot erottajalla ja sitä edeltävällä suojatiellä vaihtuvat punaiseksi, niin ajoneuvojono jää siihen Pohjois-Espan ja Lönnruntikadun risteyksen päälle poikittain, jolloin mikään liikenne ei mene eteenpäin. Kun siellä on puistuksia jo jalkakäytävällä, tässä Mannerheimin tien jalkakäytävällä erottajan kulmasta siihen Lönnruntikadun kulmaan, niin eikö ne puut olisi jo riittäneet? Minkä takia täytyy tehdä 2 ylimääräistä puuta sinne keskelle katua? Näin sanoo autoilija. Tietysti jalankulkijan mielipiteet ovat varsin erilaiset ja kyllä varmasti kaupunkikuvaa kaunistaa 2 puuta. On selvää, että juuri nämä ovat asioita, joissa jalankulkijan ja autoilijan mielipiteet menevät varsin paljon ristiin. Onko niin, että kaupungin liikennesuunnittelu on jommankumman puolella vai pyrkiikö se tasapuolisuuteen? No se pyrkii tasapuolisuuteen, mutta sillä tavalla, että täällä keskustassa, missä on paljon jalankulkijoita ja jossa jalankulku on ylivoimaisesti suurin liikkumismuoto, niin siellä painotetaan jalankulkuliikenteen järjestelyjä sekä näiden korokkeiden leveyksissä että myöskin jalkakäytävien leveyksissä. Ja kun taas siirrytään keskustan ulkopuolelle, jossa jalankulkijoita on huomattavasti vähemmän ja autoliikenne muodostuu pääliikkumismuodoksi, niin siellä katutilasta annetaan vastaavasti enemmän autoilijoiden käyttöön ja jalankulkutilat mitoitetaan lähinnä miniminormien mukaan. Haluan tässä kohtaa painottaa, että tuossa paikassa jalankulkijat ei saaneet edes kämmenen alaa enempää tilaa. Että tämä otettiin kyllä puhtaasti ja tarkoituksen mukaisesti otettiin autoilta pois. Ja samanlainen sumppu on rakennettu viime aikoina Hämeentielle junantien ylittävälle sillalle sinne siihen Mäkelänkadun kulmaan, jossa kaiken lisäksi sitten ajoratamerkinnöillä hämöntää autoilija lopullisesti. Siinä oli silta, jossa aikaisemmin oli erinomaisen hienosti 3 ajokaistaa, jotka vetivät hyvin. Siinä oli liikennevalo, joka ohjasi tätä liikennettä, että sinne pääsi 2 kaistaa suoraan eteenpäin Hämeentietä maalle päin, mutta vastaavasti myöskin 2 kaistaa pääsi kääntymään Mäkelänkadulle. Nyt autoilija tuodaan, jos hän noudattaa näitä ohjeita ja merkkejä kunnolla, ja hän ajaa sitä vapaan liikenteen kaistaa ja ajaa ikään kuin sillä raitiovaunukeskojen vieressä. Hän tulee sinne sillalle. Yhtäkkiä hän näkee edessään ajoratan merkinnän, joka pakottaa hänet ajamaan sinne Mäkelänkadulle huolimatta siitä, että hän mahdollisesti haluaisi ajaa suoraan eteenpäin. Ja siinä sillan päällä on vain 2 kaistaa sen sijaan, kun siellä aikaisemmin oli 3. Kyllä tämäkin on minusta hyvä esimerkki siitä, että miten viime päivien ja viime vuosien liikennesuunnittelulla on vain supistettu näitä kaistoja. No tässä tapauksessa, kun silta rakennettiin uudestaan, niin tämä idänpuoleinen jalkakäytävä, joka aikaisemman vanhan sillan aikana oli erittäin kapea, sitä levennettiin siten, että siihen tuli myöskin pyörätie. Ja tämä aiheutti sen, että kun sitten museoviraston vaatimuksesta tämä rakennus, joka on välittömästi sillan vieressä, piti säilyttää, niin se olisi johtanut tämän sillan ikään kuin siirtymiseen tänne länteenpäin sillä tavalla, että ajokaistat olisivat tulleet hyvin mutkikkaiksi, jos siinä olisi ollut 3 ajokaista, ja siitä syystä päädyttiin siihen, että kaistoja on ainoastaan 2. Merkillistä, että siellä ei voida tehdä mutkia, kun erottajalla voidaan tehdä mutkia. Tässä siis kuitenkin Helsingin kaupungin liikennesuunnittelu ajatteli selvästi kevyttä liikennettä ja sai pyörätienkin aikaan, ja pyöräteitähän Helsingissä todellakin riittää. Viimeisten tietojen mukaan niitä on yli 700 kilometriä Helsingin kaupungissa.
Ja kun esimerkiksi moottoriteitä on runsaat 200 kilometriä, niin vihervaaratus... Siis koko maassa? Koko maassa, että jossain on ehkä silloin vikaa. Se ei ole Helsingin kaupungin liikennesuunnittelun vika. Varmasti on Helsingissä asukkaita, jotka ovat tosi tyytyväisiä näihin pyöräteihin, mutta autoilijoita ne joskus ärsyttävät. Ei ne välttämättä autoilijoita ärsytä, minäkin pyöräilen hyvin mielelläni, mutta joskus tulee ja näin paljon ajatteleksi sitä, että onko se painopiste rakennettu oikein. Meillä paljon puhutaan siitä, että kuinka paljon maksaa esimerkiksi moottoritiekilometri. Taikka kuinka paljon nyt maksaisi joku kehä ykkösen parantaminen ja leventäminen niin, että sen kapasiteetti riittäisi. Ja kun tällaisen tarpeettoman pyörätien näkee, niin tulen ajatteleksi sitä, että eikö pitäisi sittenkin ajatella liikenneinvestointeja tuottavasti. Pitäisi vähän miettiä, että mitä tuottaa se moottoritiekilometri, vaikka maksaakin enemmän kuin pyörätie, ja mitä se pyörätiekilometri maksaa ja tuo siihen sijoituksessa näin. Miettiikö Helsingin kaupungin liikennesuunnittelu näin? No kyllä se miettii näin, ja en nyt pitäisi mitenkään pyöräteiden kokonaismäärää Helsingissä kohtuuttoman suurena siitä syystä, että niistä valtaosa on esikaupunkialueella, jossa on tilaa pyöräteiden rakentamiseen ja jossa se tila ei ole keneltäkään muulta pois. Sen sijaan täällä kantakaupunkialueella meillä on pyöräteitä varsin vähän ja niistä on aika paljon valituksia tullutkin. Mutta jos ajatellaan investointimielessä, niin Helsinkihän on viimeisen vuosikymmenen aikana käyttänyt noin 6 miljoonaa markkaa vuodessa pyöräteiden rakentamiseen. Ja kun kuitenkin katujen ja pääväylien rakentamiseen käytetään vuosittain noin 50-60 miljoonaa markkaa, ensi vuonna jopa 80 miljoonaa markkaa, mikäli budjettiehdotus hyväksytään, niin pitäisin tätä suhdetta kuitenkin aika kohtuullisena. Tästä aiheesta me varmasti pystyisimme keskustelemaan vaikka kuinka kauan, ja kuten huomaatte, mielipiteet menevät varsin ristiin, ja sehän tämän keskustelun tarkoitus tietysti olikin. Seuraavalla kerralla me keskustelemme jostain muusta liikenneaiheesta, ehkä Helsingin ulkopuolelta, jolloin me saamme näihin keskusteluihin hieman enemmän perspektiiviä. Joskus tuntuu, että rallikilpailu on turvallisempi kuin normaali liikenne. Niin kuin tämä 2 minuutin ero edellä ajavaan. Eipähän tule kukaan heti perä edellä vastaan. Välillä hirvittää siviiliautoiden turvallisuusväli. Turha riskinotto, sanon minä. Riittävä turvallisuusväli, se on selvä peli. Katalysaattoriautot ovat tulleet jäädäkseen. Tekniikan maailman Jarmo Sukava koeajoi myyntitilastojen kärjessä olevan Toyota Corollan. Samalla selviää katalysaattorin toimintaperiaate. Tämänkertainen autokanavan koeajoauto Toyota Corolla on viime vuosien markkina ykkönen. Esimerkiksi toissa vuonna sitä rekisteröintiin noin 15,500 yksikköä. Nyt koeajettava 1,3-malli on varustettu katalysaattorilla, ja se merkitsee myös polttoaineen suhteen eräitä vaatimuksia. Polttoaineeksi kelpaa 95-oktaaninen lyijytön, josta merkkinä on tämä vihreä letku, ja 95E-tunnus tuossa kahvassa. Myös täyttöaukko on pienempi kuin normaali polttoainetta käyttävissä autoissa. Katalysaattori sijaitsee täällä auton pakoputkiston etuosassa noin metrin päässä moottorista ja muistuttaa ulkonäöltään tavallista äänenvaimentajaa. Se on kuitenkin huomattavasti herkempi instrumentti kuin äänenvaimennin. Kuoren sisällä on tiheä metalliverkko tai tällainen keraaminen pillistö, jonka pinnalla saattaa olla esimerkiksi platinaa, hienoksi jaottua platinaa. Ja tämän pillistön ympärillä tapahtuu tämä kemiallinen reaktio, nämä pakokaasut puhdistuvat. Toinen merkittävä osa tässä saasteettomuusjärjestelmässä on lambda-anturi. Se ei myöskään siedä lyijyä ja se on kiinnitetty tänne pakosarjan kylkeen. Lyhyesti sanottuna tämä anturin sähköjohtavuus muuttuu suhteessa pakokaasujen jäännöshappimäärään ja tästä saadaan tieto polttoaineen suihkutusta ohjaavaan yksikköön, joka sitten muuttaa seossuhdetta oikeaan suuntaan.
Venttiileitä on 12, kaksi imuventtiiliä ja yksi pakoventtiili, ja niiden käyttö hoidetaan yhdellä nokka-akselilla ja keinuvivuilla. Tehoa on saatu tässä tämän polttoainesuihkujärjestelmän ansiosta entistä enemmän. Ennen oli 75, nyt on 82. Muuten moottori on rakenteeltaan samoin kuin vainelaatikkokin sellainen kuin viime vuoden mallissa ja sitä edellisessä. Toyota Corollan mitoitus sopii erinomaisen hyvin meidän taajamaliikenteeseen ja hitaille maantieosuuksille. Nämä ovat selviä plussia, mutta miinuspuolella merkittiin ohjauksen raskaus pysäköitäessä ja keskityksen heikkous maantieajossa. Usein väitetään, että katalysaattori vie tehoa ja tämä pitää jossain tapauksessa paikkansa, mutta ei suinkaan säännönmukaisesti. Siitä tämä Toyota Corolla on hyvä esimerkki. Niin kuin todettu, tässä teho on noussut 75 hevosvoimasta 82. Se, että katalysaattori Corollan pakoputkestakin pöllähtää silloin tällöin tuollainen kananmuna tuhnua muistuttava lemahdus, johtuu rikistä. Rikkiä on kaikissa myytävissä bensalaaduissa yhtä paljon, mutta katalysaattori korostaa tämän aineen olemassaoloa. Toinen väittämä on, että katalysaattoriautot kuluttavat enemmän polttoainetta. Se pitää kyllä paikkansa. Sanotaan tässä Corolla-tapauksessa noin litra 100 kilometriä kohti enemmän kuin normaali tavallinen kaasetin versio. Tämä puolestaan johtuu siitä, että katalysaattori vaatii, voidaan sanoa, energiaa toimijakseen. Se ei toimi tyhjästä, sekään ei ole ikiliikkuja. Ja jotta nämä olosuhteet tälle tämän katalysaattorin toiminnalle olisi otolliset, niin tässä polttoaineseoksen tulee olla hieman taloudellisinta mahdollista seosta rikkaampi. Tästä syystä kulutus on aavistuksen suurempi, mutta tavallisissa ajoissa sillä erolla ei ole merkitystä. Mittaristo ja kojelaita näyttävät samanlaisilta kuin ennenkin, eikä niiden muuttamiseen syytä olisi ollutkaan. Selkeys ja toimivuus ovat hyvää luokkaa. Corollan etuistumet näyttävät ja tuntuvat siistin arkisilta. Muotoilu ja mukavuus sopivat useimmille, vaikka eivät aivan leposohvatasoa edustakaan. Kuljettajan etuihin kuuluu mahdollisuus säätää istuimen etureunan korkeutta. Takana istuinosa on lyhyt, mutta istuimen korkeus antaa jaloille luontevan kulman. Tavaratilan koko ja käyttömukavuus ovat oivaa perheautotasoa. Erilevyisiin osiin jaettu selkänoja lisää käyttökelpoisuutta. Keskuslukitus sopii erinomaisesti neliovisen auton varusteeksi. Sitä vastoin hyväkään painepesuri ei pärjää kunnon pyyhkimille. Toyota Corolla tunnetaan laajalti, onhan se ollut myyntitilastojen kärjessä jo pitkään. Siksi pääpaino olikin tässä koeajossa katalysaattoritekniikassa, tosin vain pintaa hipoen. Corolla esiteltiin tämän näköisenä runsaat 2 vuotta sitten ja silloin puhuttiin todella merkittävästä uutuudesta. Nyt uutuusarvo ei enää yllä samalle tasolle, mutta käyttöarvoa tämä ei ole heikentänyt. Moottorin on saatu luonnetta, tehoa ja laaja-alaisuutta pienemmillä päästöillä, joten siirtyminen uudelle vuosikymmenelle näyttää onnistuneen. Nämä tarinat ovat totta. Mä oon rekkamies. Edustavat alansa palkittua huippua. Aina kun mä maito juon. Todennäköisesti muistat näistä jokaisen. Ne ovat kaikki Story-tuotantoa. Autourheilussa ei riitä, että dopingtesti tehdään vain kuljettajalle. Testiryhmä on iskenyt myös bensiiniin, jota on yritetty laittomin konstein parannella. Asiantuntijana on autourheilun kansallisen keskusliiton pääsihteeri Antti Syvälahti. AKK on pääsihteeri Antti Syvälahti. Doping kuuluu urheiluun, mutta autourheilussa tulee esille myös polttoainedoping. Onko se täysin uutta?
No kyllä tämä bensadoping nyt on ollut tänä kesänä teema. AKK:han toteutti tämmöisen tehoiskun ja sen tuloksena on nyt sitten 5 kilpailijaa saanut rangaistuksen sääntöjen vastaisella polttoaineella ajamisesta. Mitä tuo sääntöjen vastainen polttoaine tarkoittaa? Minkälaista polttoainetta se on? Se on näissä tapauksissa polttoainetta, jonka oktaanin luku ylittää sääntöjen salliman 99 RON-arvon. Mitä se merkitsee autolle? Paraneeko suorituskyky? Kyllä se paranee. Useita kymmeniä hevosvoimia. Eli toisin sanoen kyse on todella vakavasta syövästä tässä polttoaineessa? Kyllä, kyse on sellaisesta syövästä, joka kitketään pois autourheilusta. Tänä vuonna on tapahtunut useita eri käryjä. Millaiset ovat olleet rangaistukset? Rangaistukset ovat nyt olleet lieviä. Olemme lähteneet siitä, että ohjaajat on suljettu kyseisestä kilpailusta. He ovat saaneet sakkoja ja varoituksia. Entä tulevaisuudessa? Jatketaanko samaa linjaa? Ei jatketa. Linja tulee tiukkenemaan ja tulemme siirtymään kilpailukieltolinjalle. Millaisesta kilpailukielosta, kuinka pitkistä kilpailukielosta on kysymys? Riittävistä. Ulkomailla, muun muassa rallycrossissa, on tutkittu hyvin paljon näitä polttoaineita. Onko tämä Suomen aloite vai johtuuko tämä jostain kansainvälisistä trendeistä? Kyllä tämä kansainvälinen trendi on. Tässähän tapahtui muutoksia vuoden alussa, kun kaupallinen polttoaine ei enää ole pakollista. Ja muun muassa nämä Norjan rallycrossin Euroopan mestaruuskilpailussa otetut näytteet, jotka nyt on tutkittu ja joissa kärähti 4 ohjaajaa sääntöjen vastaisesta polttoaineesta, osoittavat, että tämä on asia, johon maailmanlaajuisesti pitää nyt tarttua. Kärähtikö suomalaisia tuossa rallycross-kärryssä? Huolimatta näistä lehtikirjoitteluista yksikään suomalainen ei kärähtänyt tässä. Ja esimerkiksi Matti Alamäen polttoainenäyte sekä ykkös- että kakkosanalyysissä osoittautui täysin sääntöjen mukaiseksi. Ehtivätkö lehdet tehdä tarkoituksellisesti sensaatiota tästä? No kyllä tämä norjalainen Vedenskang-lehden juttu oli sellainen tarkoitushakuinen, jossa Matti Alamäkeä suorastaan lähdettiin mustaamaan, mutta nyt on Matti osoittautunut 4 Euroopan mestaruuden arvoiseksi rehdiksi urheilijaksi. Tässä vielä kysymys, millaista polttoainetta sitten kilpa-autoilija saa käyttää? Mitä tahansa. Nyt ei siis enää vaadita kaupallista laatua, kunhan sen polttoaineen oktaaniluku on enintään 99. Siinä on määrätyt ominaispainoarvot ja muut, jotka pitää ottaa huomioon sääntöjen mukaista. Voiko kuljettaja itse sekoittaa jotain kaupasta ostettuun polttoaineeseen? Kyllä periaatteessa voi tehdä sekoituksia esimerkiksi sekoittamalla 95:sta vaikkapa lyijytöntä polttoainetta ja tolueenia keskenään. Silloin esimerkiksi 10% seoksella päästään siihen, että oktaaniarvo ei mene yli tämän 99. Pystyykö sen itse helposti mittaamaan tuon oktaaniarvon? Nyt tuli tosi vaikea kysymys. Mä luulen, että kyllä se VTT:llä joudutaan sitten mittauttamaan, jos halutaan olla aivan varmoja, mutta tämä on tieto, jonka mukaan näin menetellen oltaisiin vielä sääntöjen rajoissa. Jos ostaa kaupallista polttoainetta, eli normaalilta bensiinimittarilta, onko varmaa, että se täyttää ne säännöt? Ei ole. Esimerkiksi Nesteen toimittama 99, jota saa tuolta polttoainejakeluasemilta, on aina vähintään 99 oktaanista ja tuotantoerästä riippuen se saattaa olla vaikkapa 100,1 oktaanista, jolloin se menee siis tämän 99 yli aivan reilusti. Siinä on tosin 0,7 sitten toleranssia, mutta se menee sen 99,7kin yli. Onko tässä siis olemassa riski, että kuljettaja tahtomattaan syyllistyy rikokseen? Sellainen pieni riski on olemassa ja jos oikein tarkka haluaisi olla, niin silloin pitäisi varmistua siitä, mitä tuotantoerää kyseiseltä polttoainejakeluasemalta otettu 99 polttoaine edustaa. Ja siitä on näillä jakeluasemien hoitajilla kyllä tieto. Ja näin lopuksi, millaiset terveiset lähetät kilpa-autoilijoille polttoaineen valinnasta? Sääntöjen mukaisella polttoaineella ajaminen on asia, joka kaikkien on otettava huomioon. Reilu peli. Tämä on meidän kaikkien etu. Torikauppaa ei kovinkaan usein yhdistetä autoihin. Saamme raportin Puolasta, jossa kaupankäynti on saanut erikoisen vivahteen. Olemme täällä Varsovan Bemovon autotorilla. Tämä on joka sunnuntainen tapahtuma. Ihmiset tulevat tänne myymään ja ostamaan autojaan ynnä muuta
autoiluun liittyvää tavaraa, renkaita, vanteita, varaosia ja niin edelleen. Tens Audi 4 Super Sport. Proszę. Pali. Chodzi jak żyletka, nie? Działa? Musi działać. Nie, to kosztuje, panie. Drogo! 2 miliony. Nie, 200 papieru. Tämä on puolalainen tapa tehdä autokauppaa. Omistajat tulevat myymään, he laittavat auton ikkunaan lapun, mikä on auton hinta, vuosimalli ja niin edelleen. Tämä on myöskin joka sunnuntainen markkinatapahtuma. Täällä on ihmisiä paljon sunnuntaikävelyllä. He ovat katselemassa autoja, ehkä haaveilevat auton vaihdosta tai uuden auton ostosta. To znaczy raczej się zorientować bardziej na spacer, rekreacyjnie. Tak, wyjątkowo na spacer zobaczyć, jakie mamy w tej chwili samochody na naszym rynku i zorientować się, jakie są ceny. No i jak wygląda? Rynek? Jak widać zresztą, a ceny, no to wiadomo, przeliczenie dolarowy na złotówkowy. Tällaisia automarkkinoita on kaikissa Puolan suurimmissa kaupungissa, noin 10. Puolalaisten on hieman vaikea käydä sellaista autokauppaa kuin Suomessa. Laittaa lehti-ilmoituksia puhelinnumeroineen. Täällä on sen verran vähän puhelimia, ei kaikilla niitä ole käytössään. Kauppa on aina käteiskauppaa. Ostaja tulee rahat mukanaan, myyjä ottaa rahat, luovuttaa auton, kauppakirjat tehdään paikan päällä. Tämän jälkeen ostaja vain maksaa veron ja asia on selvä. Vähittäiskauppaa, osamaksua. Kauppaa ei autoilla käydä. Se on täysin tuntematon asia Puolassa. Dlaczego państwo wjeżdżacie z Kełdy? Bo jest strasznie gorąco, jedziemy się opalać. A co z interesem? Interes zostawimy na później. A ile pan ceni? Bardzo tanio, nie ma w ogóle klientów. Wszyscy się opalają dzisiaj. Okej, życzę powodzenia. Wzajemnie. Täällä Varsovan autotorilla on joka sunnuntai useita todella upeita uusia autoja, kuten esimerkiksi tässä takana. Niihin autoihin saattaa sisältyä seuraavanlainen tarina. Auto on ostettu Länsi-Saksasta. Puolalainen henkilö on ostanut sen, tehnyt kauppakirjat, mutta hän on tehnyt myös kirjaamattoman sopimuksen automyyjän kanssa. On sovittu nimittäin, että auto varastetaan. Kauppa on tehty, saksalainen on saanut rahansa. Hän menee seuraavana päivänä poliisilaitokseen ilmoittamaan autonsa varkauden. Tällöin puolalainen uusi omistaja on jo maan rajojen ulkopuolella. Hän tuo auton maahan, kauppakirjan nojalla hän rekisteröi sen. Sen jälkeen hän myy sen tällaisella torilla. Voimme arvata, miten sievoisen summan tienaa sekä saksalainen entinen auton omistaja että tämä halvalla täällä autonsa myyvä puolalainen. Tämänkaltainen toiminta on usein järjestäytynyttä, on tiettyjä liigoja, tunnettuja henkilöitä, jotka tätä tekevät vuodesta toiseen. Niin kauan kaikki on kunnossa, kun Puola ei kuulu Interpoliin, eikä länsimaista varastettuja autoja Puolassa jäljitetä. Rallin maailmanmestaruus ratkesi San Remossa. Koosteen loppukauden tapahtumista on koonnut Timo Pulkkinen.
Aika iso kasino. Aika surkea, sanotaanko suoraan. Se vähän nojaisit, niin se tulisi tänne takaa, mutta tämä nojaa heti puuhun. Se on hyvä, kun on 2 vuotta koitettu ja nyt vihdoinkin natsattu. Tuolta täysiä vastaan ja jouduin väistämään sitä ja osui kallioon ja lähti takapyörä ja etupyörä vääntyi. Ja just saatiin se korjattua, niin päästiin kyllä maaliin. Sitten kun täällä mennään miljoonaa ja sitten taas kun nyhdätään, niin nyhdätään. Nyhdätään. Ihan. Mutta Juha menee aivan fantastisesti mun mielestä, että me ollaan, meillä on todella kriisi, me yritetään vikaa. Kauden 10. maailmanmestaruusosakilpailu ajettiin nyt ensimmäisen kerran Australian maaperällä. Kilpailun keskuspaikkana Perthin kaupunki saaren länsirannikolla. Suomalaisosanottajia oli mukana 3 kappaletta, eli Markku Aleen, Juha Kankkunen ja yksityisin rahoituksin seikkailumielellä mukaan lähtenyt Jyväskylän Suurajojen entinen ratamestari Pentti Huisman. Minkälaisena kärkimiehet sitten näkivät tämän rallin järjestelyt? Järjestelyt ainakin on ihan huippuluokkaa tähän asti, että katsotaan nyt miten sitten varsinainen ralli menee, mutta että ainakin viime vuonna se oli mennyt erittäin hyvin. No joo, kyllä täällä on mun mielestä täällä on mieletön yritys kaikilla ja erittäin fantastista porukkaa, kaikki missä me ollaan oltu täällä, täällä on erittäin auttavaista ja kaikin puolet. Näillä on kyllä mieletön yritys, mä luulen näin, että jos voisi antaa yrittäjäpalkinnon, niin tänä vuonna näitä saisi kyllä ehdottomasti yrittäjäpalkinnot. Kaikki mitä kysytään ja halutaan muuttaa, niin kaikki on mahdollista. Sääntöjen määräämä superpätkä ajettiin Fremantlein satamakaupungissa, jossa maailman ympäri purjehtijoillakin on etappisatama. Pimeydessä ja vesisateessa näytti Juha Kankkunen Toyotan iskukykyisyyden ja otti kärkipaikan. Viime vuonna tämä ralli ajettiin kansainvälisenä kilpailuna ja silloin voittaja oli Ruotsin Ingvar Carlsson, joka nytkin yrittää kaikkensa, häviten kuitenkin heinäpaalin ajon seurauksena jonkin verran pohjille. Seuraavana päivänä päästiin sitten metsäpätkille ja tiet olivat hienoja. Vauhtia oli kuin Suurajoissa konsanaan. Kankkunen oli päättänyt tuoda Toyotalle ensimmäisen MM-voiton, kävi miten kävi. Markku Aleen valitteli, että 5 viikkoa laivassa seilannut auto ei ollut niin hyvä kuin näille teille olisi pitänyt olla. Siitä huolimatta oli kisasta tulossa suomalaisnäytös. Varsinkin kun heti alussa keskeyttämään olivat joutuneet Ingvar Carlsson ja Argentiinan Jorge Recalde. 3. ja 4. tilasta kävivät omaa kamppailuaan Alessandro Fiorio ja ylivoimaisesti näyttävimmistä ajolinjoista vastaava Ruotsin Kenneth Eriksson, jonka ajo oli australialaisyleisölle henkeä salpaavaa katsottavaa. Vaikka kisassa taistellaan arvokkaista sekunneista, on suomalaiset hyvissä väleissä keskenään. Seuraavaksi kuulemme, mitä tälle taistelukaksikolle kuuluu. Kyllä, mä luulen, että se aina taistellaan. Kaikki menee hyvin. Tässä on ihan 4 Juhalla nyt on hyvä johto, mutta se, että kaikki tulee ihan tasaiseen. Että Juhan ei nyt tarvi niin paljon riehua. Kaikki me 3 perässä olevaa, niin kaikki sieltä tulee niin paljon, kun se pääsee. Joo, kyllä. Kyllä meidänkin pitää koittaa vaan mennä sinne. Ja se ei ole ihan helppo paikka ihan ekana. Se on nyt aika liukasta kyllä. Että kyllä mäkin olen siellä taiteiltu pitkin. Pitkin on ihan peikko, että mielenkiintoista se sinänsä on. Kilpailu kierteli 3 päivän ajan keskuspaikan lähistöllä ja rallin seuraaminen oli helppoa. Vahinko vain, että lajin tunnettavuus ei Australiassa ole vielä samalla tasolla kuin Euroopan maissa ja katsojia oli pätkillä vain kourallinen. Juha Kankkunen ei ollut tällä kertaa yllätettävissä ja ensimmäistä kertaa Toyota toimi lähdöstä maaliin asti kuin kello ja näin laukaan mies sai keskeytysputken poikki ja toi Toyota Team Europeille heidän kauan kaipaamansa ensimmäisen MM-voiton uudella selikalla. Runsaan suomalaiskatsojajoukon kannustamana ajoi suomalaispari Juha Kankkunen Juha Piironen ensimmäisen Australian MM-rallin voittajina maaliin, ja samalla tuli Juhalle mahdollisuus ottaa MM-pisteissä edes jonkin värinen mitalli. Millä tavalla vanha konkari ja yksi maailman kokeneimmista karttureista luonnehtii arvokasta voittoa? Kisa oli hirveän vaikea. Alku oli oikeastaan, me kuviteltiin, että se on vaikea, mutta se oli alku oli helppoa. Sitten me saatiin tämä ero ja jouduttiin ajaa ensimmäisen autona koko ajan näitä aika liukkaita kuivia teitä. Ja siinä vaiheessa oli, tai niin kuin oikeastaan puolesta loppuun, niin oli todella vaikea ajaa. Markku Aleen ei saanut koko kisan aikana alustaa toimimaan haluamallaan tavalla ja joutui lopuksi päästämään Juhan tallitoverin Kenneth Erikssonin ohitseen. Näin luonnehti reiluna miehenä tunnettu Markku kisan loppuvaiheita.
Eikä mä tiedä, onko se nyt edes puolustettavissa, me hävitään, mutta kuitenkin, että kyllä meillä oli hirveästi vaikeuksia. Meillä oli auto erittäin vaikea ajettava ja me ei saatu jousitusta paikalle ja kaikin puolin, mutta mä sanon näin myös sen, että Toyota meni täällä tosi hienosti. Että Juha ajoi hyvin, mutta Kenneth ajoi 2 viimeistä päivää todella upeasti. Varman tasaista linjaa koko kauden pitänyt Alessandro Fiorio ei pystynyt kärkikolmikolle mitään ja tyytyi 4. tilaan, ottaen näin nipun arvokkaita emmenpisteitä. Italialaisella on vielä kaikki mahdollisuudet maailmanmestaruusmitalleille. Pentti Huisman otti lopussa ylivoimaisen luokkavoiton pienellä starletillaan ja yleiskilpailun 16. tilan. Australiasta olikin sitten Juhalla kiire Sanremon harjoituksiin. Aikaa kisan alkuun oli vain 3 viikkoa. Markku sitä vastoin sai hengähdysaikaa. Lanssian talli nimittäin ei pystynyt tai halunnut hänelle autoa järjestää. Liekö sitten syynä Subarun kanssa solmittu sopimus? Lanssia talutti viivalle ensiesiintymistään Emmem-areenalla tekevän 16-venttiilisen integraalen, joka oli lisätehon ja parempien ajo-ominaisuuksien lisäksi saanut uuden pirteän värityksen. Kuljettajina toimi Massimo Biasion ja Didier Oriol. Biasionin harteille kasattiin paineita, sillä hänellä oli nyt kaikki mahdollisuudet varmistaa toinen perättäinen maailmanmestaruus. Kilpailu käynnistyi superpätkällä, joka oli lyhyt sorakieputus aivan kaupungin keskustassa. Yritystä ei kuitenkaan puuttunut, ja vaikka täällä ei mitään ratkaisuja tehdä, oli Biasion innostuksissaan kaataa autonsa. Seuraavana päivänä lähdettiin sitten liikkeelle. Edessä oli perinteiset asfalttipätkät Sanremon takana sijaitsevilla vuorilla ennen pitkää siirtymäosuutta, joka vie kilpailun Toskaanan sorapätkille. Järjestelyt eivät Italiassa ole huippuluokkaa, ja kun puhuimme vähän älyttömästä siirtymäosuudesta, oli Juha Kankkusella omat mielipiteet. No eihän mitään pitäisi haukkua, mutta mun mielestä vähän älytö on vähän niin kuin lievästi sanottu. Että kyllä tämä on kaikilta järjestelyltä ja muiltaan niin aika iso kasino, aika surkea sanotaanko suoraan. Asfalttien jälkeen oli odotetusti kärkipaikalla Ranskan Didier Oriol, mutta Biasion ei saanut vielä uutta autoa kulkemaan, ja Juha Kankkunen varmisteli vain paikkaansa 5 joukossa. Asfalttispesialisti Dario Cerratolla ei onni ole mukana, ja rengasrikko pudottaa miestä tuloslistoilla. Heti soraosuuksien alussa on nuorella ranskalaisella paineita kärkipaikasta, ja kuvankaunis Lanssia lipsahtaa hypystä nurin. Näin joutuu Oriol jo toistamiseen peräkkäin tällä kaudella siirtymään katsomoon. Alessandro Fiorio peri yllättäen johtopaikan, ja pitääkin sitä lähes 2 päivää, mutta sitten Espanjan Carlos Sainz rutistaa väkisin ohi ja kärkeen. Kankkusen kisa ei kulje, haaveet Australian kaltaisesta voitosta voi heittää. Vetoakseleita katkeilee ja rengasrikkokin verottaa aikaa. Eikä mene paljon paremmin Biasionillakaan, mutta hänellä sentään on vielä pieniä mahdollisuuksia, sillä kilpailun viimeinen lenkki ajetaan taas Sanremon vuorien asfaltilla. Sorapätkät ovat takana ja kilpailijat siirtyvät Genovan lentokentällä ajetun superpätkän kautta Sanremoon ja 9 tauolle. Kilpailun viimeinen lenkki ajettiin yöllä ja Massimo Biasion osoitti jälleen ajolahjansa. Uskomattomia pohja-aikoja syntyi ja hän kuroi Sainzin lähes 3 etumatkan kiinni ja ajoi nyt jo 3. kerran peräkkäin kilpailun voittajana maaliin. Samalla sympaattinen italialainen sai kotiyleisön edessä 2. perättäisen maailmanmestaruuden. Juha Kankkusta ei epäonnen henki jättänyt vieläkään rauhaan. Kuunnellaanpa lopuksi viimeisen lenkin kommellukset. Meni ihan hyvin siinä ja muuten, mutta kytkin hajosi yhtäkkiä ja jouduttiin se vaihtaa. Ja 8 tuli siitä aateeta. No sit pudottiin vaan 1/5. Meni ihan hienosti siihen asti, kun tuli 1 huolta-auto täysiä vastaan ja jouduin väistään sitä ja osui kallioon ja lähti takapyörä ja etupyörä vääntyi ja just saatiin se korjattua, niin päästiin kyllä maaliin eikä pudonnut enää sijoitus, että 5. Niin se on nyt kohtuullinen, kun eka kertaa Sanremos pääsi kuitenkin maaliin. Seuraavaan emme suunnistettiin kauas Afrikkaan Norsunluun rannikolle. Kilpailu ajettiin jälleen vain ajajakohtaisena MM-rallina ja näin kaikki huippunimet puuttuivat lähtöluettelosta. 5 päivää kierreltiin sademetsissä. Ja kun lopulta saavuttiin maaliin, oli Ranskan Alain Oreil ottanut vaiherikkaassa kisassa voiton. Suorituksen arvoa nostaa se, että hän ajoi N-ryhmän Renault 5 GT Turbolla,
ja oli näin ollen historian ensimmäinen kilpailija, joka voittaa lähes vakioautolla MM-rallin. Tämä voitto tiesi samalla ranskalaisille sinettiä epävirallisen maailmanmestaruuden varmistamiseksi. Maailmanmestaruus rallikauden 1989 päätöskilpailun Englannin RAC-rallin tunnelmiin palaamme seuraavassa Autokanavan numerossa. Videokronikkaa sinun ei tarvitse edes yrittää lukea. Videokronikassa kuvat liikkuvat ja ääni kuuluu. Se on uuden aikakauden kuukausijulkaisu videokasetilla. Osta oma vain tyhjän kasetin hinnalla sieltä mistä lehtesikin. Tosin et voi katsella sitä vielä kotimatkalla. Drag race eli kiihdytysautoilu ei ole vain miehinen laji. Kävimme tutustumassa kauden päätöstapahtumaan Espoon Dipolissa, jossa tapasimme myös Suomen nopeimman naisen. Espoon Dipoli, FHR:n näyttely, josta pyritään tekemään vuotuinen tapahtuma nyt ensimmäistä kertaa. Mutta mitä on tällainen kiihdytysautoilu? Martti Luoso, sinä tunnet tämän lajin melko hyvin. Mikä on tarkoitus tässä, kun ajellaan tuolla lentokentän suorilla? Pääasiallinen tarkoitus on, että mennään tämä varttimaali mahdollisimman nopeasti. Ja minkälainen on kilpailukalusto? Kuinka moneen luokkaan se on jaettu? Suomessa ajetaan 5 eri autoryhmässä ja 5 moottoripyöräryhmässä. Ja pysytäänpä näissä autoissa pelkästään. Mitä eroa on näiden luokkien välillä? Voitko lyhyesti sanoa? No, ryhmäthän alkaa stock- eli vakioautoryhmistä ja siitä pikkuhiljaa sitten kiristyy tuonne pro-komppiin Suomessa. Tämmöinen vakioautoryhmä on, koneelle ei saa oikeastaan tehdä mitään. Pelkkä nokkaakseli vaihto jotain tällaista pientä. Siinä on 0-100 noin 4 sekuntia. Tämä mun auto menee toista vähän nopeammin. Ja se on siellä 12 sekunnin kieppeessä ne ajat. Nyt istumme tässä sinun autosi edessä. Kuinka paljon tällainen auto on maksanut? No, kyllä se aina maksaa. Tämä nyt sanotaan, että 100 000 tämmöisen auton arvoon. Voiko tällä ajaa liikenteessä? Periaatteessa ihan katukelvollinen auto, mutta tämä on tuotu niin kuin verovapaana tämä auto, niin silloin sitä ei saa rekisteröityä. Ja sitten seuraava luokka tästä ylöspäin. Seuraava luokka tulee olemaan superstokki ensi kaudella, missä moottorin viritys on vapaa, mutta auto on periaatteessa päältäpäin ihan vakio. Millainen on sen 400 metrin aika? Nopeimmat menee siellä 9.7. Ja sitten eteenpäin, seuraava luokka. Seuraava on Negonokas, eli siinä on niinku paljon muunnellut autot, mutta koneen virittämisessä on niinku rajoituksia. Mutta siis muuten alusta ja kori saa olla aivan vapaa. Ja sitten taas, mikä tämän kiihtyvyysarvo on? Ne on semmosia, sanotaan 0-100 menee jossain 2.5 sekunnin kieppeessä, että 9 puolikkaita. Ja sitten vielä eteenpäin, pari luokkaa jäljellä. Seuraava on Competition, eli se on nämä Dragsterit ja Altered-ryhmät, missä mennään tuommoisia alle 7 sekunnin aikojakin, että tehot liikkuu siellä 1000 hevosvoiman kieppeessä. Ne on täysin vapaita. Ja viimeinen luokka? Sitten Pro Stokki, mikä on niinku se periaatteessa täällä Pohjoismaissakin ainut ammattilaisluokka. Ja siellä ajetaan 7 puolikkaita suunnilleen. Ja auto täytyy muistuttaa vain niin jotain alkuperäistä korimallia, mutta muuta täysin vapaa virke. Mutta nyt kun te ajatte tuon 400 metriä vain suoraan, millainen on kuljettajan panos? Minkälainen on hänen osuutensa tulokseen? Kuljettajan ensimmäinen panos on yleensä varikolla, eli kuinka hän pystyy rakentamaan tämän auton ja säätämään. Seuraavaksi on tämä lähtö, mikä on erittäin tärkeä, kuinka hyvät reaktiot hänellä on. Se ratkaisee hyvin paljon, vaikka auto on hiukan hitaampi, mutta hän, jos on huippureaktiot, niin tuommoisen kympin saa hyvin helposti niin kuin aikaa parannettua sillä. Ja sitten vaikka se tuntuu, että siinä ajetaan suoraan, mutta kyllä siinä niin kuin periaatteessa koko ajan saa tehdä töitä, että nopeimmat, sanotaan superstokista ylöspäin ne autot, niin ei ne suoraan mene, vaikka se näyttää siltä. Että siinä koko ajan parhaimmat autot niin sutii niin kuin koko matkan, että sä joudut ohjaamaan sitä luistoa siellä. Onko tämä rikkaiden harrastus? Mun mielestä ei ole. Vuoden 1989 mitalistit saivat palkintonsa. Korokkeelle kipusi kuitenkin vain yksi tyttölapsi. Hän on Anitta Mäkelä, nyt 2-kertainen Suomen mestari.
Sinnehän taitaa mahtua aika hyvin. Tosi hyvin. Tää auto on rakennettu mun mitoille justiinsa, niin kyllä mä tänne tosiaankin mahdun. Miten tyttölapsi istuu tällaisessa autossa? Miten olet joutunut tähän? Mä oon ollut kiinnostunut aina amerikkalaisista autoista ja varmaan ihan niin kuin luonnollisena kiinnostuksena on tullut sitten lähteä kokeilemaan, että miltä tuntuisi ajaa vähän niin kuin luempaakin vielä. Ja en mä tiedä oikein, että elämäntilanteet vaan aina ajautuu sillä tavalla ja tää on vaan tuntunut nastalta harrastukselta. Olet voittanut 2 perättäistä Suomen mestaruutta 2 kautena. Mitä jatkossa? No mä olen myynyt tällä hetkellä tämän auton, missä mä nyt istun, ja mä lähden ensi keskiviikkona Amerikkaan ostamaan tämmöistä Top Alcohol Dragsteria. Eli mä siirryn niin kuin Suomessa ajettavaan nopeimpaan ryhmään, ja täytyy kokeilla sitten, että kuinka siellä sitten käy. Millainen suoritusarvot tällä autolla on, missä nyt istumme? Sanotaan sillä tavalla, että jos ihminen ajaa 180 mun ohi, ja mä oon paikallani, kun mä lähden liikkeelle, niin mä menen 400 metrin päästä sen ohi jo. Eli tämä kenties kuvastaa, kuinka tämmöinen auto kiihtyy. Tämän auton paras aika on 7,96 sekuntia ja loppunopeus 266 kilometriä tunnissa. Kun me yleensä puhumme kiihtyvyys 0-100 kilometriin tunnissa, onko sulla siitä mitään arvoa? Noin 1,5 sekuntia. Se lähtö on sitten melkoisin terävä. Joo, eli tämä on tosiaankin rakennettu ihan siihen kiihdytykseen ja siihen lähtöön, eli kyllä tämä lähtee. Yleensä autokilpailussa on vaaratekijöitä ja riskejä. Pelottaako sinua? No mä olen ajanut itse pahan onnettomuuden pari vuotta sitten Englannissa ja musta tuntuu, että se on se Murphyn laki, että kun mä oon ajanut sen yhden onnettomuuden, niin enkä mä nyt enää aja. Suomalainen kilpa-autoilija tunnetaan ympäri maailman. Seuraavassa kavalkadissa tapaamme Keke Roosbergin, Markku Alenin, Juha Kankkusen, Jari Nurmisen ja Reima Södermanin. Vaikka onkin syksy, niin Monte Carlossa aurinko paistaa. Mitä kuuluu Keke Roosbergille tänään? No ei oikeastaan mitään sen enempää kuin ennenkään hirveät kiireet. Ja tietysti suurin paine on saada JJ:n ensi vuoden ohjelma kuntoon. Niin, että mitään eläkepäiviä ei täällä Monakossa vielä pääse viettämään? No eläkepäiviähän nämä periaatteessa jokainen viettää eläkepäivänsä niin kuin haluaa ja mä en osaa niitä ilman töitä viettää. Asuinpaikkana on Monaco ja työpaikkana koko maailma. Oletko edelleen kuitenkin sydämeltäsi suomalainen? Joo, totta kai mä oon, eikä se koskaan tietysti siitä muutukaan miksikään. Mulla on ehkä entistä enemmän yhteyksiä Suomeen, mitä ennen on ollut. Sen takia, että mulla on enemmän aikaa nyt. Millä tavalla suomalainen rata-autoilu tänä päivänä toimii? No se on yllättävää kyllä, että se toimii niinkin hyvin kuin se toimii, kun ajatellaan, että meillä on kuitenkin aika rajoitettu ahvenisto olemassa, erittäin hyvä Kemora olemassa, joka kuitenkin on aika kaukana pääkaupunkiseudulta. Ja ehkä se suurimmalta osalta on näiden merkkiluokkien ansiota, että se on jäänyt niinkin hyvin henkiin, sekä Saabin että Fiatin luokathan toimii erittäin hyvin. Ja nyt kun Alastaro valmistuu ensi vuodeksi, niin mä toivon, että siitä alkaa sitten uusi rata-autoilun kukostus, joka ei tietysti tapahdu yhdessä yössä eikä kahdessa päivässä, mutta pitkällä tähtäimellä uskon, että se tulee varmasti parantamaan meidän rata-autoilun tilannetta. Onko suomalaisessa rata-autoilussa tällä hetkellä ohjaimissa sellaisia miehiä, jotka pystyvät kehittämään sitä, vai tarvittaisiinko sinun kaltaisiasi liikemiehiä hoitamaan sitä? Autourheilun täytyy nähdä tietysti kaksiosaisena asiana. Toisena puolena on se tärkeä harrastusmomentti, autourheilun yksi parhaita harrastusmuotoja maailmassa, ja toisella puolella on sitten ammattilaisurheilu, joka kuitenkin jatkossakin tulee aina tapahtumaan ulkomailla, että sillähän ei ole kotimaisen kanssa periaatteessa mitään tekemistä. Olet itsekin puuhannut yhtä rata-autoluokkaa Suomeen. Millä tavalla tämä projekti edistyy? Joo, tämä ideahan alkoi noin 2 vuotta sitten, että tarvittaisiin joku uusi kilpa-autoluokka. Sitä katsottiin hyvinkin pitkään, erilaisia formuloita. Oltiin aika pitkälle jopa menossa siihen, että tämä Lotus-luokka tuotaisi Suomeen. Sitten kuitenkin päätettiin yhdessä vaiheessa, että ei se sittenkään ole se oikea vaihtoehto, koska meillä formulat on niin sekaisin, kaikki ajaa toisiaan vastaan sekaisin ja siinä ei ole tarpeeksi järjestystä, vaan me tarvitaan uusi luokka, joka täysin poikkeaa ja eroaa niistä. Ja sillä tavalla tämä Subaru Sportti sitten syntyi. Siinä on lisäetuna se, että se on erittäin turvallinen, koska siinä on kuitenkin, vaikka se on avoauto, niin pyörät on kuitenkin sulettu. Ja sitä prototyyppiä on nyt testattu tällä viikolla. Kun nyt ollaan lokakuussa, niin 2 kertaa kaikki on toiminut erittäin hyvin. Me itse testaamaan sitä nyt maanantaina.
Ja sen jälkeen mahdollisimman pian toivon, että se auto tulee Suomeen. Ja kysyntä on ollut aika kova niistä autoista, joten mä uskon, että siinä on mitään ongelmaa, etteikö me saatais näyttävä lisäluokka. Eihän autorullun tulevaisuus Subaru Sporttiin kaadu eikä synny, mutta varmasti sekin tulee omalta osaltaan auttaa sitä tulevaisuutta. Minkä tasoinen auto se on sitten? Kuinka nopea? Se on suunnilleen Formula Ford 2000 tasoinen, eli Super V, eikö niin? Kuitenkin, kun on kysymys urheilautosta, joka on pikkasen painava, mutta se on, että suorituskyvyt on suunnilleen sitä luokkaa, mutta kaarenopeudet ei, koska me ajetaan slikseillä tarkoituksella, koska mun mielestä ainakaan nykyiset olemassa olevat radat niin ei anna niitä puitteita, missä mä haluaisin alttiille luokasta tehdä liian nopein. Se, että meillä ei ole sliksiä, ne autot on ajettavampia, näyttävämpiä, kaikille sama tilanne. Plus ei tarvita kalliita investointeja sadekelin takia, ei tarvita eri renkaita, eli mun mielestä tämä oli kaikkein paras vaihtoehto. Onko tämä nyt se paikka ja kaupunki, missä tulet viettämään loppuikäsi? No sitähän ei koskaan tiedä. Mä oon ollut nyt vuodesta 79 asti täällä. Mä olin 2 vuotta Englannissa välillä. Eli voi sanoa melkein enemmän tai vähemmän 10 vuotta. JJ on nyt asumassa täällä jo, joka tietysti taas tekee sitä elämistä täällä mielenkiintoisemman, koska meistä on tullut kuitenkin jonkinlaisia kahden eri sukupolven välisiä ystäviäkin. Niin en mä näe mitään syytä ainakaan tällä hetkellä, minkä takia on Monte Carlosta pois muuttaisi. Entäs sitten Suomi? Vetääkö veri koskaan takaisin Suomeen ja perheen kanssa muuttaa sinne? Totta kai se on asia, josta joskus jopa joutuu keskustelemaankin, mutta mulla on saksankielinen vaimo, mulla on saksa-englanninkielinen poika. Kummallakaan ei niin kuin mitään yhteyttä Suomeen periaatteessa, niin kyllä mä luulen, että meidän on paljon helpompi organisoida tämä perhe-elämämme täällä. Minkälainen paikka on tämä Monaco asua? Monaco on periaatteessa, se on kuitenkin loppujen pieni kylä. Hyvin pienellä alueella, eli aika helppo hoitaa kaikki päivittäiset asiansa. Mulla on yksi kaveri, joka hoitaa mulla oikeastaan kaikki niin kuin byrokratian täällä, joka helpottaa sitä paljon. Yksi kauneimpia ja ilmastollisesti parhaimpia kohteita Euroopassa, niin ei täällä huono elää. No niin, Markku Alén, mikä on Jenin kurssi tällä hetkellä? Kuule, kyllä mä luulen, mä tulin sieltä 10 päivää sitten, mitä mä vaihdoin rahaa, niin vähän päälle 3 markkaa se on Suomessa. Tuntuuko vähän arvokkaammalta kuin Italian liira tässä vaiheessa? Kuule, se on aika lähelle sama, että siinä ei ole iso heitto. No miten sun autojen kanssa, onko iso heitto? No mä ajettiin nyt ensimmäinen kerran 10 päivää sitten Tokiossa ja sanotaan näin, kun me lähdetään nollasta liikkeelle, niin totta kai ero on, mutta mä uskon näin, että me ajetaan eroa kiinni kovalla vauhdilla tällä hetkellä. Ja meillä on ensimmäinen kilpailu Safari, joka on erittäin vaikea startti. Mutta katsotaan, mitä meidän käy. Ja Kreikka on myös toinen erittäin vaikea. Mutta Jyväskylässä niin mä uskon näin, että me ollaan siellä. Toivon ainakin, että me ollaan 3 joukossa. Eikä koskaan tiedä, mitä pystytään muuta esittämään. Mutta se, että me aloitetaan vaikealla kilpailulla. Meillä on toinenkin kilpailu vaikea vielä Kreikka. Mutta sitten Jyväskylä mä uskon näin helpottaa, että meillä on kotikenttä etu. Ja meillä on vertailevia aikoja edelliset vuosilta testipaikoilla. Kaikin puolin me tiedetään suurin piirtein, missä me mennään. Tuntuuko siltä, että Subaru-tehdas satsaa tosissaan tähän yritykseen? No ainakin, mitä me ollaan, tehtiin sopimusta ja vielä Tokiossa nyt kaikki mitä, niin kyllä mä uskon näin, että meillä on täydellinen tuki Subarulta ja kaikilta isolta päälliköiltä, että tällä näkymä näyttää siltä, että nyt vaan tehdään niin hyvä auto ja niin hyvä tiimi kuin voidaan ja yritetään saada tulosta aikaan. Olet ajanut tuolla autolla jo, voiko sitä mitenkään vertailla Lancian integraaleja? Totta kai voi verrata, mutta niin kuin mä totesin, niin kyllä me ollaan vielä kaukana. Ja se, että mä ajattelin Tokion autolla, joka oli siis safariauto, että sillä ei ole mitään tekemistä Euroopan kilpailujen kanssa. Se, mitä me ollaan rakennettu jo Euroopassa autoon, niin se näyttää hyvältä. Mutta tämä, jolla me tullaan Tokion auto, jolla me ajetaan safari, niin siihen me joudutaan rakentamaan aika paljon lisää vielä. Näyttääkö siltä, että tuosta autosta kuitenkin kehittyy voittaja-auto? No, sitä pitkään mä mietin. Kun mä tein sopimuksen Subarun kanssa ja kaikin puolin, ja sitten kun siinä tuli David Richard, tämä ProDrive mukaan, ja nyt näyttää siltä, että kyllä auto on täysin paperilla, ainakin se on kilpailukykyinen. Jos paperilla voi sanoa paraskin. Käyttääkö tehdas hyödyksesi sinun monivuotista kokemusta? No se lähti käyntiin silloin nyt 10 päivää sitten, ja nyt meillä on jo Kenia. Ennen tämän kuun marraskuun lopulla joulukolos me ollaan Keniassa, sen jälkeen me alkaa Euroopan testi takaisin Keniaan, että koko ajan mennään ja tehdään autoa, että saataisiin se niin hyväksi kuin mahdollista. Mutta se, että
safari ei ole mikään helppo ensimmäinen startti, kun on. Sinut muistetaan 15 vuotta Fiat ja Lancia kuljettajana. Kaikki M-voitot on tältä kalustolta. Uskotko, että Subarulla pystytään voittamaan myös MM-ralli? Sanotaan 90 tuleva vuosi. Mä toivon ainakin, että me saataisiin yksi kolmen joukkoon, ja se olisi meille tosi makea, jos me pystyisi voittamaan, mutta jos ei me olla kolmen joukossa, niin mä uskon, me ollaan petytty. Että silloin me ollaan niin kuin sanotaan aikataulussa tai siinä, mitä meillä on niin kuin, mitä me oltiin suunniteltu, jos ei me olla kerran ainakin kolme joukossa. Et ole kovin usein vaihtanut tallia 15 vuotta italialaisessa leivissä. Onko se liian pitkä aika ollut? Ei ole missään nimessä, että kaikki ne vuodet, mitä mä oon ollut siellä, ja onhan siellä ollut monta köyhää vuotta, viimeinen kaksikin vuotta nyt, mitä ajettiin, että ohjelma on ollut niin ja näin. Ja mun mielestä Lancia on aina huipputalli, ja tästä eteenpäinkin, että mä opin siellä paljon, ja mulle jäi hyvät kaverit sinne, mekaniikoita kaikin puolin, mutta nyt tuli aika mun vaihtaa tiimiä ja kaikin puolin, ja mä oon nyt todella onnellinen, ja uusi fiilis päällä, ja nyt katsotaan. Jäikö talliin vihamiehiä, vai erositteko ystävinä? Mä ainakin toivon näin, että me erottiin ystävinä, ja mä ajan heille vielä yhden kilpailun ja kaikin puolin, että me vaan ajauduttiin siihen pisteeseen, että mä katson parhaaksi lähteä jo mä mietin monta vuotta sitä, että mä voisin lähteä, koska mun mielestä ennen kuin lopettaa näinkin kauan kuin ajanut, niin mun mielestä on hienoa kokeilla myös muiden tallien siipiä ja katsoa, mitä niin kuin saa aikaan, koska nyt me lähdetään Subarulla nollasta ja kaikki mitä me saadaan, niin se on meille niin kuin plussaa ja kaikki puolin. Ja se mikä tässä on vielä, että nyt nähdään, että pystytäänkö me rakentamaan autolla, pystyykö meikäläinen tekemään tämmöisen Subarun kuntoon. Sanotaan aina, että olet voittanut kilpailut sillä, että sinulla on paras auto. Pitääkö se paikkansa? No, sanotaan näin, että mulla on ollut aina hyvä tiimi, niin kuin Fiat on ollut, Fiat koko konsernina, mä ajoin ensin Fiatia ja Lancia. Mutta kyllä mä luulen näin, että mitä me 37:llakin näyttiin Jyväskylään, ja niin kyllä meillä on ollut joku kolme, esimerkiksi sanotaan Lancia ralli ja S4, tämä vanha B-ryhmäläinen, niin ei se nyt niin voittaja-auto ollut, että jos me sillä voitettiin, okei, me voittiin yksi kilpailu, vaan viimeinen. Mutta se, että on mulla ollut aina, mulla on ollut varma auto, mutta onko se ollut aina sitten paras ajettava ja kaikin puolin, se on asia eri, mutta tiimi on ollut aivan fantastinen. Nyt kun auto vaihtuu, vaihtuuko kartanlukija? Ilkka on mun mukana taas, että me jatketaan 2 vuotta eteenpäin ja samat kujet. Miksi tyytyisit vähempään, mitä olet ansainnut? Vaativalle Falcon. Olet ralliautoilija, oletko urheilija? No kyllä, mä mielestäni pidän itteni urheilijana ihan siinä, missä muukin, koska tietysti sanotaan, paljonhan sitä puhutaan, että autoilu on välineurheilua, mutta kyllä mun mielestä joku hiihto tai mäkihyppy on ainakin yhtä paljon välineurheilua, koska ei ilman hyviä suksia, hyviä voiteita, hyvää valmennusta tai muuta, niin ei pystytä hyppäämään eikä saamaan hyviä tuloksia. Että kyllä se väline aina jollakin tietyllä lailla liittyy siihen urheiluun joka tapauksessa. Että tietysti juoksijakin tarvii kunnon piikkarit ja vehkeet, ei se ihan paljasalo enää onnistu. Ralliautoilua pidetään usein vaarallisena lajina. Onko se sitä? No kyllähän ralliautoilu tietenkin on vaarallista, kyllähän ainahan siinä omat riskinsä on, sehän on selvä. Että eihän se mitään turvallista ole, mutta kyllähän niitä paljon, sanotaanko nyt tänä päivänä niin paljon puhuttu jalkapallo, niin on varmaan maailman vaarallisin urheilulla, jos katsoo sitä paljon, kun siinä ihmisiä kuolee, jos näin verrataan. Mutta
rallissa tietysti otetaan tiettyjä riskiä, mutta ne on hyvin tiedostettuja riskiottoja. Että joskus joutuu ajaa vähän kovempaakin ja muuta, mutta harvemminhan siellä mitään sattuu. No mutta pelottaako sinua, kun lähdet töihin? No joo, kyllä. Varmaan, kyllä täytyy sanoa, että pelottaa. Joka sanoo, että ei koskaan pelota, niin ei kyllä puhu totta. Että kyllä siinä aina semmoinen oma, sanotaanko ehkä se enemmän on jännitystä kuin pelkoa, mutta semmoinen jännä tilanne varsinkin silloin, kun startti on käsillä. Mutta sitten kun pääsee kilpailu menee eteenpäin, niin sitten se helpottaa aina. Aina kun saa kypärän päälle ja vyöt tiukalle, niin sitten aina niin kuin lähtee menemään. Kuinka monta kertaa kilpailussa on semmoinen hups-tilanne, että olipas lähellä? No kyllä, niitä aika monesti tulee, sanotaanko lähellä. Jos ei joka toinen kolmas pätkä ole lähellä, niin sitten ajaa riittävän kovaa. Et se on niinku semmoinen sääntö. Mikä on salaisuutesi? Olet voittanut 2 maailmanmestaruutta varsin nuorena. Millä tavoin poikkeat niinku muista rallikuljettajista? En mä tiedä, onko mä mitenkään poikkea vai yksilö. Eikä millään lailla muulla, mutta tietysti harjoittelin nuorena ja pääsin kyllä ystäviä ja hyvän valmennusryhmän kautta niin hyviin kontakteja teihin niin kuin sanotaanko hyviin talleihin, missä oli mahdollisuus ajaa maailmanmestaruudesta ja voittaa. Ja nuorena on vielä paljon voimaa ja intoa, niin sitä jaksaa harjoitella ja puurtaa, niin ehkäpä se siinä on salaisuus. Hyvät vehkeet, hyvät huollot, renkaat kaikki ja jaksaa tehdä töitä, niin siinähän se on. Ei tätä hommaa ei kirjasta lukemalla opi, se on vaan kantapään kautta opeteltu. Olet nyt 30, kuinka monta vuotta on vielä edessä ralliautoilua? Vaikea kysymys. Mikko on 47, että 17 vuotta olisi vielä niin kuin siihen, että se on aika pitkä aika, mutta eihän sitä tietysti niin voi verrata. Mutta niin kauan kuin se kiinnostaa ja se on mukavaa ja on vielä riittävän kilpailukykyinen, että pystyy ajan täyspanisesti kilpaa, niin kyllä mä niin kauan ainakin ajan. Markku Alén ei ole koskaan eläessään vaihtanut tallia ennen kuin tänä vuonna. Sinä olet vaihtanut useamman kerran. Onko raha vai urheilullisuus syy, minkä vuoksi talli vaihtuu? No, kyllä se on urheilullisuus ihan puhtaasti. Eihän näistä hommista paljon mitään palkkaa saa, mutta sen verran saa, että hengissä pysyy. Mutta tietysti 2 vuotta on ollut aika pettymysten kautta, koska en sanonut mitään tuloksia. Ja Lanssia tarjosi mulle hyvää sopimusta, hyviä kilpailuja, niin olenhan mä heidän kanssaan ennenkin ollut töissä. Samaten, että eihän mä nyt joka talli jo pomppinut, mutta vaihtanut niin kuin olin Lanssialla ja nyt menen takaisin ja olin Toyotalla aikaisemmin ja ehkä olisin Peugeotilla pysynyt, vaikka tietysti kuinka kauan, jos olisivat ajanut kilpaa. Tykkäsin helvetistä siitä tallista, se on hieno talli, mutta nämä on vähän sellaisia vaikeita juttuja ja vaikeita päätöksiä, koska kyllähän Toyotalla niin kaikki ihmiset on paljon tutumpia ja on semmoinen niin kuin perhetalli, mutta että ei näissä urheilijoissa, jos haluaa voittaa, niin kyllä siinä niin kuin on kylmästi vaan sitä omaakin etua ajateltava. Ja siinä on varmasti ihan sama muussakin urheilussa, että voittaa haluaa, niin kyllä ne parhaat pelit ja vehkeet pitää olla ja muut, että ei se onnistu muuten. Ja onko nyt voittaja talli ensi vuonna alla? No kyllä mä niin luulisin, että on, että kyllä. Kyllähän Lanssia on ollut jo pitkään aika kova ja nyt heillä on uusi auto ja muuta, niin ei kyllä varmasti autosta ole kiinni, että jos ei pärjää, niin peiliin kattoo, niin ihan löytää. No kun tallissa on kuitenkin kovia kuljettajia, Didier Auriol ja Massimo Biasion ja Juha Kankkunen, kuka heistä on sitten se kolmoskuljettaja? No ei nyt ehkä voi sanoa, että on varsinaista kolmoskuljettajaa. No otanko näin, että Miki nyt on ehkä ykköskuski, mutta me ollaan Didierin kanssa sitten Ja varmaan ollaan kaikki suunnilleen sama-arvoisia, mutta tilanne on suunnilleen silleen, että ne Lanssia lähettää vähän niin kuin erikoismiehet aina. Että jokainen on niin kuin tavallaan ykköskuski sit omassa erikoisrallissaan. Sanotaan Didier Auriolista, niin hän on erittäin nopea Monte Carlossa ja Korsikalla ja on asfalttispesialisti. Miki osaa kaikkea ja minä osaan soraa, jos puhutaan Jyväskylää taikka erraaseita tai sit lumessa ajetaan tai muuta, niin he lähettää sit niin kuin sellaisen joukkueen sinne ajamaan toisia vastaan. Jyväskylän suurajot päättyi tänäkin vuonna keskeytyksen. Oliko se niin kuin kauden suurin tappio sinulle? No oli se kyllä, täytyy myöntää, että kyllä se oli ylivoimaisesti suurin isku ja olin niin pettynyt ja maassa, että siinä vaiheessa tein myöskin sen tallin vaihtopäätöksen sitten kerralla, kun istuin kotona saunassa, että ei tästä tule mitään.
Täytyy vielä koittaa, että jos vielä vitti ihan eläkkeelle, kun on näin nuori, että täytyy vielä koittaa, jos saisi vaikka kolmannen maailmanmestaruuden. Voitit Australian. Kaduttiko silloin tallinvaihtopäätös? No tietysti, ja se harmitti ja muuta, koska nyt on pari vuotta sitten tehnyt auto eteen töitä ja se nyt alkaa toimia ja muuta, mutta tavallaan se on hyvä, että auto on valmis niille kuljettajille, jotka sitä rupeaa nyt ajamaan. Että ei se siinä mielessä kaduttanut, ja päätöksen kun tekee, niin se on tehty, ja turha sitä on maahan mennyttä maitoa murehtia jälkeenpäin. Ja sitten vielä lopuksi, kuka on maailmanmestari vuosimallia 1990? Vaikea sanoa, mutta kyllä mä veikkaan, etteiköhän sitä Lancia kolmikosta löydy. C-ryhmä on melko tuntematon suomalaisille. Onko aikaisemmin ollut kuljettajia Suomesta tässä luokassa? On 10 vuotta sitten oli Kinnunen, tai taitaa olla jo 15 vuotta, niin Kinnunenhan oli ihan huippu täällä maailmalla. Voitti maailmanmestaruudenkin ja Hans Laine, Lasse Sirviö, mutta ei nyt muutamaan vuoteen ketään muita. Tämä on jonkinnäköinen katettu formula. Minkälainen voimalähde näissä yleensä on? No, täällä on erilaisia. C1:llä on Porschella on oma turbomoottori, Jaguarilla, Mersulla, näillä on omat moottorit. Mutta yleisin käytetty moottori on Cosworth täällä niin kuin Formula 1. Millainen on suorituskyky tällaisella C1:llä, jos verrataan sitä vaikka Formula 1? No mä luulen ja oikeastaan tiedänkin, että Porschella esimerkiksi on harjoituksessa 8500 hevosvoimaa käytettävissä ja kilpailun ajaa, kun on bensamääräykset jollain 700-750. Että enemmän näissä on hevosvoimia kuin ykkösessä. Oletko löytänyt tästä uuden luokan itsellesi, vai onko tämä vain välikausi? Tavallaan välikausi, mutta mä haluaisin kyllä ajaa näitäkin, mutta myös takaisin formuloihin. Että, niin kyllä mä toisaalta tykkään tästä. Millainen ero on formula- ja prototyypin ajamisessa? No, sanoisin, että sun täytyy jarruttaa prototyypillä paljon aikaisemmin kuin formulalla sen takia, että massa vie sitä autoa eteenpäin. Hitaissa kaarteissa tuntuu kankealta ja hitaampi, mutta nopeat kaarteet ja näin muuten se on ihan samanlainen. Tuo on melko ahdastua ohjaamo. Onko siellä jonkinnäköistä suljetun paikan kammoa? No ei nyt enää, mutta kyllä mulla ensimmäisen kerran tuli vähän sen. No niin, tervetuloa tänne C-ryhmä Ahtaaseen kapiiniin. Mä tässä esittelen vähän sen, mitä kaikkea täällä sisällä on. Eli jos me aloitetaan täältä, niin tässä on pyyhkiä, eli pyyhkiän toiminnot. Tässä on pissapoika, meillä on vilkut, niin kuin normaaliautossa. Meillä on veden lämpömittari, öljyn lämpömittari, vaihteisto öljyn lämpömittari, volttimittari, bensan painemittari, öljyn painemittari. Sitten meillä on varoitusvalot vedenlämmölle ja öljylämmölle. Et jos ne menee yli 90, niin nämä valot syttyy varmuuden vuoksi, että kuljettaja huomaa sen. Sitten meillä on kaikki, meillä on 4 eri bensapumppua, mitkä on tuon reunassa alhaalla. Samoin siellä on päävirta katkaisija, jarrujen balanssisäätö. Sitten meillä on tällaisia tötteröitä, että tänne saa vähän ilmaa, että täällä pystyy hengittämään. Ja täällä on pitkien merkkivalot, voi vilkuttaa, että C1 menee alta pois, kun tullaan. Kierroslukumittari, vaihteen valitsin ja ratti. Sä istut oikeassa reunassa, mutta onneksi vaihde on oikealla kädellä kuitenkin. Mä pelkäsin silloin ennen kuin mä en tiedä näistä autoista mitään, että jos se vaihdekeppikin on tuossa keskellä, niin sittenhän meillä on vaikeeta. Siinä onko siinä vähän outo paikka istua, että siinä ei ole ihan niin kuin, ei oikealla eikä vasemmalla, vaan noin puolittain keskellä. Joo, mutta ei se oikeastaan, ei sitä silleen huomaa, että tämä on kyllä ihan looginen paikka silloin, kun tämä auto ajaa. We'll be right back.
Hei, olen Reima Söderman ja ajan kilpaa tämän näköisillä laitteilla. Kyseessä on kuorma-autojen track race, eli ratakilpailu. Autoni on suomalainen sinivalkoinen sisu, kova peli. Laji on varsin suosittu Keski-Euroopassa. Nämä kuvat tulevat Espanjasta, jossa yleisöä oli liki 100 000. Meidän tiimi on nyt kilpailut 2 täyttä kautta ja koko ajan on menty eteenpäin radalla ja välillä sen ulkopuolella. Sisu on kilpailukykyinen auto, mutta kokemuksemme on vielä vähäinen. Tälle kaverille emme vielä ole löytäneet lääkettä. Hän on Ruotsin Kurt Göransson, joka Volvolla nappasi 3. perättäisen Euroopan mestaruutensa. Tällä kaudella olen huomannut, että pysyn kärjen vauhdissa silloin, kun kaikki säädöt ovat paikallaan. Sarjan aikana voitto jäi harmittavan lähelle, mutta 4 kertaa onnistuin sijoittumaan toiseksi. Nämä sijat tulivat Ranskasta ja Saksasta. Belgian Solderin moottoriradalla sijoituin 3., joten palkintopallillekin on ollut asia. Näillä autoilla pystytään vetämään 6-pyöräsladia. Auto käyttäytyy kuten täysiverinen kilpa-auto. Koneen viritysaste on ollut sen verran tiukka, että ahtimen huoltoväli on todella lyhyt. Välillä se osuu kesken kilpailun. Tekniset ongelmat ovat pilanneet tänä kautena pari kisaa, mutta tämähän on kilpa-autoilua. Varikkoelämä toimi kuten isossa perheessä. Euroopan mestari Göranssonin hiukset leikattiin espanjalaisen tyyliin. Liekö siinä voiton salaisuus? Tehoja tällaisessa autossa 930 hevosvoimaa. 0-100 se kiihtyy alle 8 sekunnin, joten saa olla melkoinen kilpa-auto, joka pystyy samoihin arvoihin. Ensi vuonna jatketaan tosissaan Euroopan mestaruuden tavoittelemisessa. Auto kevennetään. Nyt se painaa 5600 kiloa, mutta vähintään 150 kiloa olisi saatava pois, jotta olisimme tasavertaisia Volvojen ja Mannien kanssa. Moottori tarvitsee lisää potkua, 200 hevosvoimaa, ja kun levyjarrut huolehtivat ensi kautena pysähtymisestä, asetelmat tuntuvat paljon paremmilta kuin nyt. Tervetuloa vaan mukaan katsomaan tätäkin vauhtilajia. Näin on vuoden 90 ensimmäinen autokanava saatu päätökseen. Kiitoksia seurastanne ja olettehan muistaneet tilata koko vuosikerran, jotta pysytte mukana koko kauden autoilun maailmassa. Liikenneturvallista talvea teille kaikille.